Hei te miehet, ja miksi naisetkin? Jos sä oot sinkku, niin eihän sillä ole aina väliä, onko vastakkaisessa sukupuolessa samannäköisyyttä hevosen kanssa, vai ei. Etenkin jos kyse on 3 päivän risteilystä humala yhdynnässä raviristeilyllä Baltic Princessillä. Tämä huippusuosittu Jaajo Linnanmaan järjestämä risteily on jo myyty loppuun, mutta hätä ei ole tämän näköinen, sillä käynnissä on arvonta, jossa sinä ja 3 ystävääsi voitte koittaa onnanne. Eli tässä tapauksessa, jos teillä on porukka ja kasassa, niin 4 ihmistä voi erikseen osallistua arvontaan ja teillä on suurempi todennäköisyys voittaa. Halutessasi voit myös käydä nauttimassa Tukholman yöelämästä sekä loistavista ostomahdollisuuksista. Kampanja on käynnissä tämän viikon ajan osoitteessa bonusetu.com/raviristeily. Arvonta suoritetaan kampanjan päätteeksi ja onnekkaisen voittajan otetaan yhteyttä tiimin toimesta. Joten lopeta ainainen somessa notkuminen ja pornovideolle masturboiminen. Tässä on sinulla aitoa viihdettä suorana 5D:nä. Vittu, jos on sinkku, niin menisikö itsekin vähän jahtamaan vanhempaan Metvurssiin, se on ihan varma santisa. Mä voin luo välillä kuinka paljon tää näyttää, kato. Jos silleen välillä puhun, niin mä silitän tätä vaan. Kaikki on kädet pystyssä asuttu. No. Sitten pitää oikean kova kiire, että nostaa toisenkin kädet. Okei, okay, original cast numero 16. Meillä on Toni ja Joeli. Hei, ennen kuin aloitetaan, ihan sellainen nopea, kevyt kysymys. Runkkaisiko kumpikaan sille videolle? Ei ole tullut tuota. Onko vielä ainakaan. Onko mä jäänyt jostain paitsi? Et sä tiedä tätä? Häh? Mä luulin, että mä elän niin semmoisessa omassa kuplassa, niin mulle tuli tuo Ukrainan sotakin nyt ihan uutena tietona viime vuonna. Ei siis, äläkää huoli, kun mä sensuroin näin läpä tästä. Okei. Okay. Mä näytän sulle. Mä lähetän sulle. Mä luulin, että mä oon kyllä lopettanut jynkyn kattomisen, mutta ton mä kyllä pystyn lipsaamaan. Joo, tän sä katot. Oota, mä laitan sulle vaan. Sitä ei voi ottaa jynkkynä, kun se on kaverin kotivideo. Okei, okay, eli joo. Niin, se voi katsoa sillä, niin No niin, hyvä. Sitten se sinetti ei mene mulla rikki nyt sitten. Ei mene. No niin, hyvä. Mikä oli Joelin nimi mun puhelimessa? Ihan Joel Vatanen. Ai siis semmonen keisi, tämähän on mielenkiintoista. Joo, tää oli ihan siis... Joo. Tsekkapa, mä laitan vastaan. Mä sen niinku vilkaista ja jälkeenpäin joo, niinku muistaa. Joo, eikö vilkaista nyt, niin sä nähdään sun reaktio tässä. Eikä, voi ei. Onko tää joku virus? Ei oo. Ai niin, joo, niin siis niin just. Mikä, mutta siis miten tää on vuotanut? Niin, siis kyllä se on ite laitettu. Mulle siis tuli mieleen, että niinku se, vai mikä se on se, fitness kiss. Se on mikä joku... se on? Lähetä mulle se, mitä mä... Mä luulin, että se on se, niin sitten tämähän nyt oli ihan pettymys. Mä missasin tähän, mä haluan ton pidemmän vastineena sitten. Joo. Tuossa niin. No, en varmaan kyllä vedä käteen kyllä, jos tuossa vaan kylli näkyy, niin se jotenkin ei ole vielä tähän päivään asti niin paljon sytyttänyt, mutta... Se on kyllä totta, että pelkät videot, niin ne ei kyllä ihan niinku... Ei, mutta siis moni tykkää niistä sitten siis se voi olla monelle se, niinku, se juttu, mutta mä en vaan niinku pääse siihen käsiin, kun siinä nyt ei näy kuin se miehen vehkeet ja niin, se, ei, se ei ole mitään silleen sen, kun sen nyt näkyy ihan tuolla kadullakin kaikkia suunnilla. Mutta ei mut siis mun mielestä taas, jos nopeasti mennään porno. Heti aloittiin, mitä me ollaan tehty minuutti podcastin, mä puhutaan pornosta, mutta siis mä tykkään itse nähdä sen penetraation. Tiedätkö, että mulle se kulli ja se ongelma siinä. Mutta mä en tykkää nähdä sitä karvasta mahaa ja sellaista, tiedätkö, sitä mä tykkään. Niin siellä on paras kategoria on, että siinä on nainen ja transu. Mä näen sen penetraation, 2 paria tissejä ja sehän on ihan täyden kombo. No, mitään kantaa ottamatta, niin sehän on kaikki ihan oma asia. Kaikki vaan hiljaa nyökkä. Kyllä. Joo, ottelin sinne, kuka komppaa. Saadaan ja makuasioista ei voi kiistellä. Ei tästä ole ketään niinku tuomitsemaan missään tapauksessa. Ei.
Mutta joo, otetaan ihan oikeita puheena, että tässä on yksi hauska juttu, mistä mä haluaisin kysyä mielipidettä teiltä. Meillä on kuitenkin ammattilaiskehonrakentaja, ammattilaisbisnesmies ja ammattilaissekopää. Niin pari kuukautta takaperin oli Amerikassa Arnold Sports Fest, joka ihmiset, jotka ei tiedä, niin siis on Arnold Schwarzeneggerin nimikkokilpailu. Ja lähtökohtaisesti se on kehonrakennuskilpailu. Ja tällä hetkellä se on ehkä toisiksi arvostetun kilpailu Mr. Olympia-kilpailun jälkeen. Eli se on toisiksi isoin titteli kehonrakennuksessa, minkä se voittaa se Arnoldin kilpailun voitto. Ja se on nimenmukaisesti niin kuin Arnold Sports Fest, joka tarkoittaa, että se on niin kuin tapahtuma, messutapahtuma, jossa on niin kuin kaiken näköisiä urheilujuttuja, niin kuin ihan karatesta lähtien kehonrakennukseen. Tänä vuonna ne lisäsivät sinne tämän läpsimiskilpailun, se slapping contest. Mitä mieltä te olette siinä? Koska mä silleen niin kuin kehonrakentajana mä ajattelin, että se on niin kuin kehonrakennuskilpailutapahtuma. Mä ymmärrän, että se on bisnestä, se houkuttaa ihmisiä näin, mutta on se nyt niin kuin, ei sen se on, viihdyttekö sä sellaisesta? Se on mun mielestä, vaan mä katsoin sitä, niin mä ajattelin, että ei herra jästäs. Niin kuin onhan se niin kuin siis, onhan se viihdyttävää, siitä me ei päästä mihinkään, että siinä kaksi ihmistä hakkaa toisiaan päähän, mutta eihän siinä ole kyse enää millään tavalla urheilusta. Ja sitten mä pikkasen mietin myös, että onko se vastuullista laittaa semmoinen laji, missä ei ole edes niinku tarkoitus yrittää väistää lyöntiä, tai vaan on tarkoitus pysyä vaan tajuissaan, kun se toinen täräyttää, niin mä en itse ikinä uskaltaisi järjestää isoa tapahtumaa, missä vaan hakataan toisiaan päähän. Okei, ne vetää litsarilla, mutta voihan se lipsahtaa, ja sä voit vetää tuolla kuitenkin tuolla kovalla osuudella. Niin mä näen se ehkä aavistuksen jotenkin vastuuttomana, mutta toisaalta mä silti itse katon niitä, kun ne on mun mielestä hauskaa, ja kun ei ole minun hartella se homma, niin mä vaan sanotaan, että mennä vaan. Joo, minä olen myös vähän niin kuin sitä mieltä, että tuommoinen saattaisi sopia, että jos olisi joku tämmöinen tapahtuma-expo, mikä olisi niin kuin, vaikka niin kuin kamppailulajeihin tai tämmöisiin, niin semmoisessa se menisi niin kuin väliviihteenä niin kuin aika kivasti, mutta sitten kun ei, on tavallaan laji, missä ei ole kyse minkäännäköistä suoritus niin kuin oikein kyvystäkään, ei niin kuin fysiikastakaan, niin jotenkin se tuntuu hirmu vieraalle, että mikä homma tämä niinku oikein on. Et se ei vaan sovi siihen konseptiin. Ehkä se on just tuommoinen, toi niin kuin sanoitkin, niin sopisi jonnekin kamppailutapahtumaan tai sitten tuommoista baariviihdettä. Niin kuin semmoista vähän roskahommaa, mutta silti sitä on hauska katsoa. Niistä olisi joku tosi laadukas tämmöinen, niin kuin Arnoldinkin nämä sporttifestivaalit, niin ehkä se jotenkin tekeekö se vähän siitä semmoisen, jotenkin laskee vähän rimaa alaspäin, koska kyse ei ole enää oikeasti huippu-urheilusta, vaan voittaja on se, kenen aivot heiluu vähiten ja pysyy tolpillaan. Toi on just tavallaan, mitä mä toivoin kuulevan. Mä ajattelen vaan tänne ajattelun, no miettikää nyt sitä, että paljon siellä tulee jengiä rahaa ja hirveä. Koska se on, toi on vähän mun mielestä niin kehonrakennuksen raiskasta, kun mun mielestä kehonrakentajia ei kuitenkaan niin ehkä niin paljon arvosteta kaiken kaikkiaan edes tässä lajin sisällä, niin jos miettii se ei ole sen kaikkea tapahtuman arvoinen ohjelmanumero niin kuin mun mielestä missään nimessä. Niin kyllä. Eri asia, jos se olisi jotenkin sille, että siinä saa väistellä tai taktikoida tai siitä tulisikin semmoista vähän niin kuin shakkipeliä siinä sitten kahden nyrkkelien välissä, mutta kun se on tosissaan, että älä väistä, mä vedän sua turpaan. Okei. Okay. Mutta sehän on niinku perussuomalainenkin homma, että tuohan sopii suomalaisille hirmu hyvin, kun Suomessa on ainut maa, niinku, että missä ylipäätään kysytään, että haluatko turpaan. Niin tuohan on just semmoinen laji niinku, että ollaan valmiina ottamaan siinä. Ja tuohan voisi lähteä laajentamaan ja jokaisen yökerhon tuulikaappiin tuommoinen pöytä, ja kun alkaa rähinä käymään, niin ja ulos. Ja sitten kahvoista kiinni ja vuoron perään mätkitään, niin saadaan selvitettyä välit ja ei käy välttämättä niin pahasti. Kyllähän tuo semmoista on, että mitä paaritiskillä varmaan joskus näkyykin ihan niin kuin ilman erityistä järjestelyä. Niin. Toinen ei ole tietoinen siitä. Mun mielestä se ei kuulu. Se ei vaan kuulu sinne. Mä olin vähän pettynyt. Okei, mä oon viime vuosina aika vahvasti muutenkin pettynyt Arnold Schwarzeneggerin kaikkea toimintaa tässä, mutta ja ei ole kuitenkaan pitäisi olla rahasta kiinni, mutta ei bisnes on bisnestä. Mutta siinä on se Logan Paul, mä en hirveästi siitä ihmisestä tiedä, se olisi aika hyvin mukana siinä vähän niin kuin tuomassa sitä innovaatioa siihen. Joo, joo. Nyt on ollut aika paljon näitä bodauskuolemia.
erinäisyyksistä. Esimerkiksi mä just mietin, että eikö Luke Sandow, niin eikö sulla itsemurha? Joo. Mä oon ihan varma siitä. Käsittääkseni sitten, kyllä joo. Ja oli sitten tämä John Meadows, niin hänellä oli ollut muutkin sydänongelmia, niin kuin että se olisi varmaan kuullut muutenkin sydänongelmia jo ilman kehorakennusta. Ja okei, okay, Dallas McCarver, se nyt oli oma juttuissa Rich Pianas, kun oli huumeisin ja näin, mutta on meillä ollut muun muassa Cedric, Sean Roden, tämmöiset hahmot, jotka ei välttämättä ole niin täysin soosipäitä, tiedätkö, se näytä semmoisen Marcus Ruulilta, joka vähän katsoo sille, ai no. Niin mitä mieltä te olette, millä lailla, pitäisikö tähän olla jotain, millä niitä voisi ehkäistä tai vähentää, niin kuin just vaikka mietitään nyt sitten kehonrakennuskilpailuja, koska siitähän on ollut hirveästi puhetta, että pitäisikö alkaa olla jotain veriarvojen näyttämisiä ja sun muita, että ihmiset saa osallistua kehonrakennuskilpailuihin. Mm. Onko teillä tähän jotain sanottavaa? Ehkä mitä isommin pystyy tekemään, niin mikä on ehkä menossakin vähän siihen suuntaan, että ehkä 90-luvun jälkeen tuli se massabuumi, eli arvostettiin vaan, että mitä isompi, niin totta kai mitä isompi, niin tiedetään, mitä se vaatii. Vaatii suurimmalla osalta ainakin, mutta ehkä niin kuin nykypäivän suuntaus on mennyt enemmän siihen, että ruvetaan hakemaan vähän sitä klassisempaa suuntaa. Tai no siihen on tullut sitten myös omat lajitkin, mutta ehkä ihan tuolla Mr. Olympia-tasollakin huomataan, no okei, onhan siellä ollut Big Ramia ja muuta viime vuosina, mitkä on tietysti massalla vienyt, mutta siitä on ollut paljon taas näitä esteettisiä kavereita. Niin ehkä se semmoinen iso linjaus, mitä voidaan tehdä, niin on, että sitä klassisuutta ja kireyttä, no en mä tiedä, onko sitten kireyden arvostaminen sen parempi, koska siihen sisältyy myös paljon sitten, jos sitä lähdetään niin kuin ihanoimaan, mutta ehkä niin kuin isolla kaavalla lähtee viemään sitä, että se massa ei ole ainut, vaan myös se rakenne ja fysiikka kokonaisuudessa. Joo, kyllä tuo, mitä Joel sanoo, niin minun mielestä se niin kuin tuommoisen liiton, järjestävän liiton osalta tuo on niin kuin ainut, mitä voidaan tehdä, niin on sen tuomaroinnin puolelta, että minkälaista fysiikkaa siellä sitten haetaan. Että niin, tätähän ei tiedä näistä kuolemista ja kaikista sitten, niin kuin, että mikä siellä nyt on se perimmäinen juttu, onko tullut uusia asioita niin sanotusti markkinoille, että minkä pitkäaikaisempia vaikutuksia ei ole vielä tutkittu sun muuta. No, turha on lähteä sinne koronapiikkejä syyttämään, ehkä, en tiedä, onko näillä yhteisvaikutusta. Mutta olihan näitä ennen koronaa jo, näitä oli jo ennen koronaa kuitenkin. Mutta nyt kun itse mietin sitä, että tässä nyt on tavallaan niin kuin Macmillan ja niin kuin hän oli niin kuin yksi niistä niin kuin semmosista, ketä mie mietin, että kenelle ei varmasti tule käymään näin. Koska hän on myös klassinen massamonsteri. Niin, hän on myös se klassinen, että siinä vähän niin kuin aletaan, että kyllä me Sean Roden ja Macmillan kuoli. Mutta sitten kun näitä toimintatapoja, kun ei niin kuin tiedetä, että mennäänkö siellä jatkuvasti kuitenkin tavallaan kisasta kisaan, osataanko siellä antaa kropalle niin kuin huilia, vaikka ollaankin korkealla tasolla. Että ei se aina sano sitä, että vaikka ollaan maailman topissa, että asiat tehtäisiin aina niin kuin fiksulla tavalla. Ei varmasti. Ei. Varmaan tuollaisella niin kuin isommilla linjauksilla sitä pystytään niin kuin universaalisti alkaa vähän hiljalleen viemään niin kuin fiksumpaan suuntaan ja näyttämään sitä, että sun ei tarvitse olla välttämättä 140 kiloa, että sä voit voittaa, vaan että sinne annettaisiin. Mutta taas sitten taas se on se kuninkuusluokka. Halutaanko sinne alkaa sit tuomaan sille, että se onkin sitten kohta vähän niin kuin alemmalla tasolla, että halutaanko formuloita alkaa rajoittamaan, että ne nyt kulkee enää 150, niin. Mutta siis on näissä autourheilussakin ollut paljon sitä, että siellä ollaan rajoitettu autoja, ollaan tehty sääntöjä sen takia, että se on turvallisempaa, mutta toi on niin laaja ja iso juttu, että ei tuohon ole, mutta se, että alettaisiin katsomaan veriarvoja tai semmoista, niin se taas menee niin kuin liian pitkälle, että sitten sä voit ottaa kaverin veriarvot ja käy näyttämässä niitä. Että ei se koko, mun mielestä semmoinen liian yksilön asioihin tunkeutuminen, niin sekin on sille omalla tavalla väärin, koska kaikki tekee sen oman ratkaisusta loppujen lopuksi. Mun mielestä tässä on tosi hyviä pointti. Nimenomaan tämä on se kuninkuusluokka. Ei me haluta, että me aletaan niin pienentää 130 kiloisia keurkeita 110 kiloisia. Se urheilu vähän tylsistyy siinä. Ja se klassisuusjuttu oli hyvä, mutta meillä on tullut classic fysiikki ja sitten meillä on tullut se iso ero, että silloin kun Sean Roden oli, niin mä en tiedä, oliko classic fysiikkiä vielä tullutkaan, ja silloin arvostettiin enemmän klassisuutta, sitten tuli classic fysiikki, niin kuka voittaa, no Big Ramit, sun muut massamonsterit, että sen palastaa siihen, että nyt meillä on selvä ero klassisella ja sitten se monsterisarja.
Ja tota, mun mielestä toi on ehkä sillain, mutta toi klassisuus, että siitä voisi tuoda enemmän pisteitä, mutta meillä kuoli taas klassisia kehorakentajia tässä myöskin, että se ei ehkä kuitenkaan se ratkaisu. Mun mielestä, kun joka vuosi, Toni korjaa, jos mä oon väärässä, mutta joka vuosi teidän pitää hakea se kortti, niin kuin tilaa se vuodeksi, niin sen yhteydessä mun mielestä pitäisi lähettää jonkinnäköinen täysveriarvo viimeiseltä kuukaudelta. Että niin kuin sun täytyy näyttää, että sä olet tietoinen tämänhetkisestä tilanteesta. Ihan sama, mitä ne arvot sanoo, mutta pitäisi niin kuin näyttää, että sä oot kumminkin käynyt, että se ei tullut, oho, en mä tiennytkään tavallaan. Mutta ollaan nyt rehellisiä, että kehorakentajat on soosit päällä ja tämä on laji, että jos sä tätä harrastat ja haluat harrastaa, niin sä tulet menettää elinvuosia. Se on turha lässyttää, jos sä poltat röökiä, että vittu mä saan keuhkosyövän. No fucking shit! Niin kuin, että se vähän niin kuin on se vaihtokauppa, minkä sä valitsit. Niin kehorakentajilla on myös vähän sama, että sä tulet menettää elinvuosia, deal with it. You know? Että sä, jos sä hyppäät sen junaan, niin, ja se on se, minkä takia tavallaan niin ehkä pitäisi mun mielestä omalla tavalla arvostaa. Ne oikeasti uhraa aika paljon ja niin kuin, paljon se vie niin kuin oikeasti elämää, niin kuin Toni varsinkin osaa sanoa sen kaikista parhaiten tässä, niin kuin, että se elää sellaisessa vitun kuplassa oikeasti, että toki ehkä on meillä vanhojakin kehorakentajia, jotka elää vanhaksi, mutta onhan 100 vuosia röökin polttajiakin, että ne ikinä vasta ottanut osumaan siitä. Sano vaan, Toni. Sitten tässä on varmaan niin kuin se kehorakennus, kun on semmoinen peli ja laji, että se pitää osata lopettaa ajoissa. Et se on se kaiken A ja O siinä, että se tuo Timon sanoma niin ehdotus siihen, että siellä olisi joku tämmöinen, että pitäisi käydä vaikka kerran vuoteen, että kun anot sen kortin, että sulla olisi vaikka todistus siitä, että olet käynyt vaikka lääkärin tarkastuksessa tai verikokeessa tai tämmöisessä, niin joo. Se nyt voisi olla semmoisille, että minä uskon, että siellä kyllä moni niitä verikokeita ja näitä käy kyllä ottamassa, mutta tietysti on varmasti niitä, ketkä ei sitten käy lainkaan. Että se sitten olisi varmistus ainakin, että kaikki olisi itse tietoisia, vaikka niitä mitään arvoja, mikään liitto ei sillä katteliskaan. Niin voisi olla ihan varteen otettavaa, mutta minun mielestä tässä ehkä enemmänkin on se, että niin en tiedä, pitäisikö sinne vetää joku yläikäraja. Niin. Niin, että niin. Oikeasti, minun mielestä ei ollut hyvä juttu se, että nyt tuli Masters-olympia takaisin. Niin, joo. Se ei ollut minun mielestä hyvä homma. Että siinä mielessä pitäisi miettiä, kun itsekin miettii sitä, että minä olen niinku semmoisen päätöksen tehnyt, että sitten kun 40-tänä saattaa mittariin, niin kyllä se saa ruveta pikkuhiljaa se homma niinku olemaan siinä. Joo. Siinä, että riskit kuitenkin kertaantuu ja sitten on muutakin elämää vielä, mitä haluaa nähdä, että tässä nyt pyöritään aina lautasen ja salin välissä niin kuin silleen, että ne on ne ehdot, että mitkä, millä sitten mennään, niin ehkä sitä voisi kokeilla jossain vaiheessa jotain muutakin. Mutta ikähommassa voisi tulla vaan se, että entä jos joku aloittaa 35-vuotiaana ja onkin 45-vuotiaana elämänsä kunnossa ja sitten taas tulee sitten raja vastaan, että eihän minä vasta aloitin ja nyt kieltä jo laji osallistumisen. Se on voi. Niin. Se on voi sitten. Ehkäpä. Voihan se olla, että näitä on varmasti jossakin meitäkin fiksummat kaverit niin miettinyt ja siihen ei olla ehkä saatu semmoista, että sen takia siellä ei mitään semmoisia rajoituksia ole. Niinpä. Eikös diureetit jossain vaiheessa kielletty jonkun joidenkin kuolemantapauksia? Ja 90-luvulla niitä kuoli. Mutta sekin varmaan taputeltiin sitten. Ne on niin ammattilaisilla meillä, niin siinä korttisopimuksessa ne on kielletty. Niin, mutta ei, kukaan ei testaa missään vaiheessa. Että se on sitten eri asia, että testataanko niitä. Joo. Todennäköisesti, en tiedä, on käynyt yhdet kisat, niin en voi siitä tietysti sanoa, että onko näin, mutta meillä on kyllä pykälät on. Okei, no niin. Mutta hetkonen, mä tiedän monet ammattikehorakentajat, jotka puhuu niiden diureettien käytöstä ihan avoimesti, niin kuin, ja jotka kilpailee edelleen. Niin kuin esimerkiksi Ian Valerin, nehän sä puhuu monissa podcasteissa muun muassa. Joo. Et joo, kyllä mä otin yhden Daisarin. Mä veikkaan, että se on sääntö, mutta se on semmoinen vaan, mikä on kirjattu sinne, että olevinaan vahditaan. Jep. Voi olla. Meillä on muutamia katsoja kysymyksiä. Otetaan näitä tähän väliin ihan aiheesta toiseen. Mitä ootte vailla? Mitä te haluatte? Aika laaja kysymys. Mutta mä vastaan eka. Mä oon vailla vapaa-aikaa. Mä oon ihan koko ajan naimisista. Mä istun tässä
10 tuntia päivässä. No. Se on eka rupesin miettimään, että osaanko mä vastata tähän näin, mutta sitten Timo sanoo ton, niin sitten mulle tuli ehkä sama ajatus mieleen. Sitten kun mä katselin Jukalle, Jukka on melkein lopettanut duunit ja se vittu pilkkii niin tuolla Lapissa. Mä just laitoin viesti, että tuo on niin goals, että mäkin voisin olla tuossa parin vuoden päässyt vielä. Joo. Mut mulla on vähän semmoinen suunnitelma, että muutama vuosi semmoista vähän rankempaa grindausta ja sen jälkeen ulkoistaa ihan kaikki asiat ja seuroilla itse vierestä enemmän, mutta muutama vuoden se vielä vie aikaa. Mutta joo, ehkä toi oli aika hyvä, toi vapaa-aika. No se, sanotaan näin, että itsellä on vapaa-aikaa, mutta edelleen ne 6 lautasta päivässä rajoittaa sitä aika helvetin paljon. Ja se siihen, periaatteessa siihen minun työvuorooni latautuminen siihen 1,5 tuntiin, kaikki valmistelut siinä ympärillä sun muut ja no tietysti sitten on niitä valmennettavia ja tämmöistä, niin ei sitä niin kuin, sanotaan näin, että olisi paljon asioita, mitä pystyisi tekemään ilman kehonrakennusta, vaikka tekisi töitä. Niin kyllähän se, kyllä sitä kaipaa niin kuin välillä, kun katsot, että jaa, kaverit on moottorikelkoilla Lapissa tai sitten jätkät oli ajamassa nyt niin just Espanjassa moottoripyörillä tuolla, niin se ei ole mulle mahdollista. Periaatteessa, vaikka minä saisin sen muutaman päivän järjestettyä, että ei ole niitä valmennusjuttuja ja mitään muuta kuin se oma treeni sun muuta, niin se menee hyvin pitkälti aika vaikeaksi. Mutta mietit Toni sitä, kun sä oot sit 40 tai kun sä lähdet tästä lajista kilpapuolelta ja sit sä voit tehdä kaikkea noita, että sulla on aika, sulla on energia, sulla on mahdollisesti rahaa ja sit sulla on aikaa tehdä se. Toki, jos ei uskalla ennen lähteä enää, kun on niin juurtunut kotiin perheen välistä kurkistelemaan. Niin on. Mutta niin siis, no toisaalta kun rupesin miettimään, niin ei se nyt ole silleen, että jos, niin joskus pitäisi 4-5 päivää, että ei treenaisi sun muuta, mutta antaisiko se pää sitten tavallaan niin kuin, sillä tasolla, missä niitä hommia pitäisi tehdä, niin antaisiko se sitä sitten anteeksi? No ehkä antaisi. Se voi olla myös tietysti, että juurtunut se ajatusmaailma siihen, että minun pitää tehdä näin, koska olen ammattilainen. Mutta niin onko se sitten niin, niin en tiedä, mutta se lähteminen on hyvin pitkälti, niin se on hankalaa. Joo. Toi on ihmiset sitä, mitä mä tarkoitin sille kuplalla, missä Toni elää. Että se on niin kuin oikeasti, jos harrastat kehonrakennusta täysiä, niin se ei ole vaan se, että vähän vedät protskua ja treenaat, vaan se on oikeasti se koko elämä, on se kehorakennus ja se muu elämä on sitten se kehorakennuksen niin kuin ohelle rakennetaan tavallaan. Että sä et laita kehorakennusta asettaa sinne sun työn ja arjen ympärille, vaan se arki ja työ ja kaikki muu elämä tulee sen kehorakennuksen ympärille. Okei, niin mulla on 2 tuntia aikaa mun aterioiden välissä, mitä mä teen. Niin, kuin, että niin ja sitten kun se reenin valmistautuminen voi olla niin kuin sellaistakin, että tavallaan mikä sitoo sinut, jos olet päättänyt, että menen 6 aikaa reenaamaan tänään, sit susta tuntuu 2-3 aikaan päivänä, sulla on iltapäivä vaikka siinä aikaa, mutta sinua vähän väsyttää. Sitten sinä mietit sitä, että hetkinen, jos minä nyt vaikka nukuu 1,5 tuntia, niin jaksanko minä, onko minä väsynyt sitten sillä treenillä? Niin sitten periaatteessa siihen treeniin valmistautumista on se, että sinä heität se CPAP-naamarin naamalle ja menet 1,5 tuntia nukkumaan. Vaikka, koska sinä et voi sinne treenille mennä tekemään vaan niin kuin ilosta mennä vaan salille. Niin kuin harrastaja tai kuntoilija menisi. Että eihän sillä nyt ole sitten väliä. Se voi käydä kaupungilla pyörimässä ja vähän kahvilla siinä ja ei ole niin väliä, mitä just söi ennen sitä reeniä, kunhan käy vähän laittaa verta liikkeelle. Ja sitten jos väsyttää, niin voi jättää sen reenin välistäkin tähän huomioon. Niin, se voi mennä huomenna tai sitten voi mennä myöhemmin tai sitten voi olla menemättä ollenkaan, jos siltä tuntuu. Minkälainen naamari sulla muuta? Onko sulla sellainen nenä vai koko suun päin? Minulla on se ihan niin koko kasvomaski. Joo. Tämä on kunnon kypärä. Mutta se on, kun minä pystyn, niin kuin, mulla on ahtautunut toinen tuo nenäsierain. Vetääkö se ollenkaan? Niin no ei juurikaan. Joo. Niin Vatasella pari vinkkiä. Nyt pystyy tappamaan silleen, että laittaa käden suun eteen. Niin. Pystyy tukehuttamaan. Vinkku. Tukehuttamaan luultavasti silleen. Silleensäkin, että vinkki vaan kaikille, jos haluatte tuota henkiä, jos lähtee. Ylös, mikä joo. Niin sen takia joutuu sitten suun kautta aina hengittelemään ja sitten pitää olla se koko kasvumassa. Joo, okei. Okay. Mutta sillä saa varmaan elämää aika kivasti laatua versus se, että yrität vetää ilman. Kyllä, se ero on huomattava. Silloin kun sä teit sen testin, niin muistat sä noita niin kuin hengityskatkoksia, kuinka paljon sulla yöllä mitattiin niitä?
Oliko 50 vai 55 kappaletta tunnissa? Tunnissa? Tunnissa, joo. Sä et paljon hengitä kyllä sitten yöllä. Niin kuin pahimmillaan. Joo. Mä kävin silloin joskus bulkki-aikoina, niin rupesi huomaamaan, että kaiket päivät on niin väsynyttä, että tästä ei voi olla normaalia. Mutta mulla oli joku, mulla taisi olla joku 40 niin kuin koko yön aikana. Ja sitten ne oli pisimmät oli jotain minuuttia, mutta mä ajattelin, että se on niin kuin jo paha, mutta sulla tulee tunti sama. Joo, mutta siis se on niin kuin pahimmillaan. Joo. Eli eihän se joka tunti, mikä joo. Se keskimääräinen sitten on, niin sitä en tiedä. Mutta ne pituudet oli niin kuin 5 sekunnista 50 sekuntia. Joo. Siinä 50 sekunnin kohdalla tulee aikamoinen sen röhäys sitten yöllä. Heräsitkö itse koskaan niihin, kun haukot happeen yöllä? No sitten siinähän piti siinä testissä laittaa niin tämmöiset oma havainnoimat heräämiset niin kuin tukkimiehen kirjanpidolla ylös, että paljonko niitä sitten oli yössä, niin mulla oli 17. Joo. Semmoisia, mitkä niin kuin havaitsin itse. Okei, niin. No se on aika rankka kyllä. Että niin ja se diagnoosi olikin silloin, että selällään selkäasennossa se oli niin kuin erittäin vaikea. Joo. Uniapnea ja kylellään nukkuessa se oli sitten vaikea. Joo, onko Joelilla muuten uniongelmia? Onko teillä ollut muuten uniongelmia? Mulla on niin kuin ollut tässä viimeiset 2-3 vuotta niin aika pahoin painajaisongelmia. Mulla on välillä jopa nukkumaan meneminen on vähän sellaista, että ei vittu ei jaksa, kun mun yöuni saa voi kontrolloida. Ne on semmoisia, jotka sitten aamulla herään, niin mä oon välillä ekan tunnena ja vähän niin kuin hohoja, mitä taas tuli tehtyä yöllä, tiedätkö, unissa. Mikä kuulostaa tosi tyhmältä, että se on pelkkää unta. Se on kun katsoisi elokuvaa, ei sillä ole mitään tekemistä, mutta niin. Silti mulla on jotenkin mulla on vähän ongelmia noiden yöurien kanssa. Ja niitä on ehkä joka toinen yö. Joo. Niin. Ei mulla, mä oon sinänsä siunattu hyvillä unelahjoilla. Että uni tulee minuutin sen jälkeen, kun laittanut silmät kiinni ja kerran herää yöllä kusella ja seuraavan kerran aamulla. Että ei ole koskaan. Uniapnea homma oli joskus, mutta se oli enemmän silloin, kun paino oli enemmän päällä. Se 100 plus 30, niin silloin tuli ne ongelmat. Mutta ei, sitä lukuun ottamatta, niin kerran vuodessa on yksi yö, kun tyyli ei saa nukuttua, mutta kaikki muut niin menee ihan tuosta. Ei itselläkään niin kuin semmoista ja muuten ihan älyttömiä. Tietysti se nukkumaan käyminen meinaa välillä, niin kuin se on iltapainotteinen rytmi, niin venyä sitten niin kuin välillä aika pitkäksi, mutta niin ei sitten, en nyt sano, että muita ongelmia on, mutta ilman tuota laitetta en pysty nukkumaan yhtään yötä. Joo. Että siinä on myös semmoinen kehonrakennuksen mukana tullut kivaa vaivaa, että ei lähdetä telttailemaan, tai se pitää olla se salkku aina mukana. Niin kuin. Tonilla matkalaukku aina mukana, lähtipä vaikka yhden yön reissulla, niin vedättävä kärry mukana. Joo, se, minä en ole sen jälkeen on ollut niin kuin yötäkään ilman, kun minä sen laitteen sain, että minä tiedän, ne yöt on ihan paskaa. Niin kuin. Joo, mutta se kulkee ulkomaille ja kaikkialle, ei se, miten iso se on sitten? No siis se on itse asiassa se, minulla ei ole sitä matkalaitetta, pitäisi ehkä panostaa ja hommata. Se matkalaite on semmoinen manbackin kokoinen. Aha, okei. Okay. Siis se on tosi pieni, mutta tuo, mikä on nytten tuo laite, niin sehän on semmoinen, niin kuin, siis se on semmoisen pienen salkun kokoinen. Okei, okay. Ihan, että mikähän se nyt olisi tilavuudelta, että se kyllä vie matkatavaroissa niin kuin tilaakin. Joo. Niin kuin ihan huomattavasti. Joo. No se menee käsimatkatavarana aina sitten No sille kyllä. Tai sitten jos ei ole muuten hirveästi tavaraa mukana, niin sitten saattaa laittaa sen laukun sisälle siihen isompaan ruumaan menevään laukkuun. Jos joo, nyt saattaa aina jatkojohdot mukaan, että saat sen seinääkin. No yleensä kyllä pistokkeita löytyy sen verran läheltä, että niin sänkyä, että ei tarvii, mutta se on sitten eri asia, että miten pitkä kela pitää olla, että jos sä teltassa menisit nukkua, niin se on joo. Eri. Aggregaatti pitää ottaa mukaan. Ja sitten se rajoittaa sitä, että siellä voi nukkua paikassa, missä on sähköjä. Niin, aivan, joo. Tai sitten pitää olla joku akku. Joo. Mukana. Kyllä toi aika paljon. Muistatko missä painossa muuten toi meni? Missä alkoi niin kuin menemään vaikeaksi oikeasti tuo uniapnean kanssa? Mulla varmaan ensimmäiset, mulla 2014 leikattiin jalasta niin kuin suonikohju. Joo, mä muistan sen. Pois ja se paljastui vähän silloin sillä leikkauksessa, niin kun se piti tehdä ihan selkäydin puudutuksessa, mutta mä rupesin kesken leikkauksessa sitten tuntemaan, niin kuin, kun siltä revitään niin kuin suonta. Irti se ei tuntunut hirveän kivalle, niin meistä pyysi, että niin jos voisi saada jonkinnäköisen nuijanukutuksen tai jotakin, että sattuu aika perkeleesti. Ja hyi helvetti. Sitten ne löi jotakin morfiinia tai jotakin siihen tippaa sitten ja tajuu kankaalle. Ja
heräämössä sitten, niin mulla juoksutettiin niinku vähän väliä niinku happimaskia naamalle, että mulla laski niinku happisaturaatiot. Joo, joo. Niinku aina alas, ja sitten sanoo vaan siinä lääkärileikkauksen jälkeen, että kannattaa hakeutua uniapnea-tutkimuksiin, että todennäköisesti sulla on sitten semmoinen. Mulla oli semmoista väsymystä ollutkin välillä siinä, ja ei mulla silloin varmaan paino oli ehkä jotain 110. Joo, joo, joo. Niin, sulla on ollut tosi pitkäänkin toi just. Joo, ja, mutta minä silloin, me kävin tutkimuksissa ja sitten ne totesi, niin kuin me oli silloin vielä, niin silleen, että en ollut hirveä sika-offi kunnossa ja tuolle, no, niin sitten ne niin sai tulokseksi, että oli niin kuin lievä uniapnea. Ja ne ei lähtenyt sitä kunnallisessa sitten hoitamaan ja ne oireet paheni ja 2017 minä sitten sain vasta tuon okay. Yksityiseltä sen testin, niin sain sitten. Monesti silloin alkaa tapahtumaan. Joo, kyllä se vaan näin on, että se tuolla kunnallisella puolella, niin siellä on niin pitkät jonot sun muut, niin siellä otetaan varmasti vaan niin sitten ne ääritapaukset hoitoon. Joo, näin se menee. Näin se on. Joo, Timo, meillä muilla ei ole painajaisia. Taas se vittu. Ei, se on vähän vittuma. Eikö se ole ihan oikeasti vittumainen ongelma mulla? Siis, jos joku tietää, ei miten tällaisen voi kontrolloida, kertokaa. Sen mä tiedän, että melatoniini edesauttaa tämmöisiä. Joo, mutta kyllähän niin yleensä, ei varmaan aina, mutta kyllähän painajaiset jostain alitajunnasta tulee yleensä, että... Joo, ne on jos... sama kategoria aina myöskin. Kyllä mä vähän niin kuin tiedän, mistä ne tulee omista hölmöilyistä sun muista, mutta siis niin kuin... Sitten jotenkin, en ole mikään terapeutti, mutta kyllähän tuommoista monesti lähtee siitä, että ne vaan pitäisi jotenkin selvittää, että saa jonkun mielen rauhan ja rauhan sille asialle. Prosessi on käynnissä. Joo, mutta tuommoinen unihomma on kyllä haastava. Bisneksestä puheen ollen, vaikka ei bisneksestä puhuttu, mutta me yksi kerta mietittiin, että vitsi kun saisi kehitettyä semmoisen tekniikan kautta, laitteen kautta, lääkkeen, millä pystyttäisiin ohjaamaan unia, eli sä saisit päättää, minkä unen sä tuut näkemään. Niin olisi ihan mieletön bisnes. Sais valita vähän, minkä elokuvaa no, pistää ruutamaan ennen kuin menee. Timolla se olisi aina se semaalle porno sitä kankikovana aamulla. Mut joo, ei valittelisi yhtään painajaisista ennen. Ehkä ne mun painajaiset on nimenomaan tuota kategoriaa, että niin. Te tiedä. Ehkä Timo keksi sen jo, mutta se ei vielä tiennyt, miten se keksi sen. Pistetään leffa pyörimään. No joo. Joo. Tämä on itse asiassa vähän parempi kysymys Joelille. Tavoitteet bodauksessa. Me nyt tiedetään, että Toni nyt tähtää mistä rumpiaksi ja näin, mutta Tavoitteet bodauksessa, sitten pitää lähteä vähän kelata aikaa. Ylipäätään salitreeni. Mietitään salitreeni. Nyt sä oot loukkaantunut maailmanmestari. Eli sä et voi enää oikein varmaan oleta, että sä et lähde enää voimailemaan. Henkisesti loukkaantunut ehkä vaan. Mutta sanotaanko silloin, kun aloitti podaamisen, niin se oli vaan tarkoituksena vaan hankkia kesäkuntoa, ja sitten oli tavoite hankkia sen jälkeen vähän isommat lihakset, ja sitten vielä vähän isommat lihakset, ja sitten kun huomasi, että lihaksia alkaa vähän tulla, niin sitten se oli heti, että sitten se pitää mennä kilpailemaan, että ei ollut oikein mitään muuta intressiä silloin. Mutta sitten oikeastaan, kun alkoi tulla kaikki vähän tämmöiset yrityskuviot ja muut, mitkä sitten vie aika paljon sitä niin kuin mielenkiintoa, kun meillä kaikilla on, jos meillä on se 100% semmoinen piirakka, ja siitä ei voi leikata 500%, vaan se on 100%, ja sitten kun sä alat leikkaamaan sitä paloja, niin sä otat jostain muusta pois, ja sitten rupesi huomaamaan, että ennen se oli se 100% pelkästään sitä podaamista, mutta sitten siihen alkoi tullakin vähän autoja, moottoripyöriä, yritystoimintaa, ja sitten se rupesi... Pellua, ja... No sekin pärjää. Perussarja tuli aseen pillut, jatka vaan. Sitten se ehkä rupesi vaan niinku kaikkoamaan kuitenkin, että se kilpailutavoite ei koskaan ehkä ollut semmoinen niinku aito niinku halu, vaan se oli vaan semmoinen, että jos tässä ei ole muutakaan, niin sitten se on niinku luontevaa, että jos vaan podataan päivät pitkään, niin se on tosi luontevaa, että sitten mennään mittaamaan sitten vähän vertailemaan, miten sitä pärjää muiden joukossa, mutta se sitten niinku karisi aika lailla niinku kokonaan pois, kun alkoi sitten näitä yrityshommia pyörittämään, mutta siis edelleen mun kalenteri rakennetaan sen treenin ympärille. Eli siellä on joka päivä lukee kello 17 treeni, ja sitten mä päätän, että teenkö mä ennen vai sen jälkeen näitä juttuja. Ja safkat edelleen syödään ihan niin kuin ravinto-ohjelman mukaan. Että se tekeminen on semmoista niin kuin edelleen siis tosi systemaattista, ja se nautin tosi paljon sitä kehonrakennus lifestyleista, mutta se ei ole millään tavalla verrattavissa Toniin tai kilpailevan kehonrakentajan. Eli sitten jos kesällä haluaa käydä syömässä jäätelön, niin syön hyvällä omalla tunnolla sen jäätelön. Mutta tavoite on pysyä hyvässä kunnossa,
podata terveyttä ajatellen ja haluaa tehdä tätä niin kuin vielä sit, kun on 50, 60, 70-vuotias toivon mukaan. Eli se on se oikeastaan tavoite. Omaksi iloksi pysyä kunnossa, koska sitä nauttii sitä kuitenkin. Nyt on pikkasen päässyt menemään vähän löysempään kuntoon, mutta mä aloitinkin dietin tuossa muutama päivä sitten. Että nyt vähän kiristellään. Fokus pikkasen karkas tuossa, no oli vähän lomareissuja ja muuta. Niin ihan vinkiksi vaan, että viikonkin lomareissulla niin pystyy saamaan aikamoista damagea, kun vetää soka irti. Mutta niin kuulostaa ihan äärimmäisen hyvältä tuommoinen niin sanottu stressitön harrastaminen niin kuin, tuolta puolelta, tuota tavallaan jopa sitä niin kuin, tavallaan tuommoista elämää jopa kadehtii itsekin, että itsellähän se on, niin kuin, kyllähän se treenaaminen on tietyllä tavalla myös stressi ja rasite, koska se on itsellä on tavallaan se ajatusmaailma, että en saa epäonnistua. Että niin, se on semmoinen henkinen rasite koko ajan, vaikka se aika siellä salilla ei ole pitkä, niin tuota aikaa tavallaan odottaa niin kuin itse, että se siirtyy tuohon, että, ei ole, että jos käyn viikon jossakin reisussa ja jää viikoksi reenit ja ei tarvitse kantaa niin repullista eväitä mukana sitten ja tälleen näitä voi ottaa vähän rennommin, niin se on semmoinen ihan kiva juttu, mikä on kuitenkin edessäpäin sitten, kun se kilpailukehon rakennus loppuu. Kyllä, kyllä. Niin. Mulla on itselläni, niin mä just tykkäsin tuossa, kun Joli sanoi vähän tuollaista stressitöntä bodaamista ja just sanoit, että se ei ole tietillä, niin mä oon tällä hetkellä siinä, kun mä kilpailin viime vuonna Classic Fysiikissa täällä, ei ollut mun laji, mä oon vähän liian paksu nivelistä ja keskivartalosta tälle, että mä oon kehonrakentaja, että täällä brasililaisia vastaan mulle mitään jakoa siis sen genetiikan puolesta klassikista. Ne on oikeasti nääkin nääntyneet, että niinku, et ne on oikeasti kapeet, se on ihan eri juttu katto siinä, no niin, mä oon väärässä sarjassa. Ja mä muutenkin joudun menettelijasmassa ja laittaa supot perässä, että mä pääsen sen vaan läpi, tiettekö te. Niin nyt on projektina se, että mä kasvan itteni raskasarjan kehorakentajaksi, joka tarkoittaa 10-15 kiloa pitäisi saada lihasmassaa. Ja te tiedätte, mitä se prosessi on, se ruoka. Siis ei vittu, se on siis ei ole nälkä, ei ole nälkä yhtään, ja se ruoka menee kyllä alas. Mutta ei se niinku, en mä niinku välttämättä nauti. Tuolit, mä oon nyt 115 kiloa aamupaino, mun tuolit hajoaa mun alta. Tää tuoli, jos te katsotte tätä tuolia, niin tää on vittu vinossa. Kattokaa nyt tätä saatana. Mä teen näkyy. Kattokaa nyt. Se on ihan niinku 400 euron tuoli. Mulla on mä otan siellä tälleen näin sen. No ei, mä yritän olla tuolla tasolla pari viikkoa aikaa tälle tuolille, kun ei varasta uutta. Mä menin ajahuaskaseremoniassa, istuin semmoisen satanan rantajakkaran päälle. Mä vedin sitä vaan läpi, että se ei edes kestänyt mun painoa. Ja tämmöisiä ongelmia tulee just, niin kuin, en mä tiedä, siis toki mä teen tätä, koska mä haluan tätä niin paljon, mutta ei tää ole ehkä, ei tää niin hauskaa. Ja mä teen joka viikko, joka reenissä mä teen PR:n, personal best. Joka reenissä mulla on progressiliike, mä teen enemmän painoa, enemmän toista, mitä mä oon ikinä tehnyt. Ja se on aika niin kuin myöskin kipua tuovaa, tietysti, kuten kunnerat isolla kuormalla, niin sattuu käsi, sattuu selkä, sattuu polvi, jatkuvaa tällaista, että on aika raakaa meininkiä, mitä mä tällä hetkellä teen, että niin kuin aika stressittämään. On se kilpaurheilu aina, niin harmemmin se on semmoista stressitöntä ja kipaa puhua. Joo. Kyllä, se on duunia. Timo, kun kuuntelee tätä meidän juttua tälleen, että tämmöisiä asioita siellä on, että pitää niiden saakelin lautasten perässä niin tiettyä aikaa olla, ja sitten se saatana viikon huippukohta on se, kun tuli 11 enemmän vinopenkissä. Tämä kaikki niinku sitä varten, niin kyllähän tämä niinku voisi sanoa, että niin joku voisi kysyä, että eikö teillä niinku ole mitään järkevämpää tekemistä. Sä oot kilpailun lavalla, sä vietät 2 minuuttia maksimissaan. Niin. Että niin kyllä, siis kyllähän sitä rehellisesti sanottuna välillä ihan niin kuin vakavissaankin ajattelee, että onko tämä touhu nyt helvetti vie tämän arvosta, että siihen, mutta kyllä ne kisamatkat ja kaikki, kyllä ne antaa, siellä tulee ystäviä ja kaikkea tämmöistä, että se avaa myös paljon mahdollisuuksia ynnä muuta, ja se, siis onhan siinä tietynlaista yhteisöllisyyttä ja sitten semmoista itselle todistamista myös, että pystyn tähän. Ja se ehkä näkyy myöhemmin elämässä muissa asioissa sitten, että niin joidenkin asioiden saavuttaminen ei välttämättä olekaan niin kuin verrattavissa niin ison työn takana, mutta niin kyllä se monesti se käy mielessä, että onko tämä nyt
sen arvosta sun muuta, ja sen takia me on sinne niin kuin asettanutkin sen takarajaa, että niin, enhän mie koko elämääni halua näin viettää, että kyllä siinä saa välillä niin kuin taistellakin, että ei se ole aina sitä mukavaa, ja niin kuin semmoista taruhohtoista ammattilaispodausta, että ei tarvii kuin podata, että niin, kyllä se on, se kaipuu välillä on myös muihin asioihin, ja kun katsoo ympärille, että mitä ympärillä tapahtuu, ja mihin et pysty osallistumaan, ja sun muuta, niin kyllähän se välillä niin kuin henkilökohtaisesti jopa vituttaakin. Jos on toi on hyvä, tuossa on hyvä, mitä Toni sanoi, oliko viime kerran, kun puhuttiin, niin Toni sanoi, että useasti jalkareineja ennen hän jo oksensi. Niin kuin salin ovella tuli jo laatta, koska oli niin kova stressi ja pelko siitä, että tietää, mitä on tulossa seuraavaksi. Niin kuin, että sä ootat, sä syötit ruokia ja yes, sitten alkaa se itse harrastus, että sä menet sinne treenamaan. Sitten se on niin paskaa, että sä oksensit jo ennen kuin sä aloitat. Niin kuin, että Melissa kävi toi itse asiassa viime jalkareinissa, että sillä tuli oksennut meidän salin pihalle. Ihan hyvä. Joo, mä sanoin, että sulla kävi niin sanotusti tonit. Sitten vaan repes naurmaa sinne. Yhdenlaista hommaa, joo. On, joo. On. Mä tehdään Tonin kanssa semmosia tsemppipuheluita, kun molemmat on niin syvällä tässä podauksessa, niin aina kun toisella hajoo pää, niin no moro! Soitellaan näitä ja otetaan paskaa. Puolet jakoo aina. Joo. Okei, seuraava kysymys. Kun riitelet kumppanisi kanssa, miten käyttäydyt? Eli miten te, ootteko te kiukuttelijat? Mä tiedän, Joelit pitää mykkäkoulua, mutta kerro Joeli, jos te riitelette Jasminin kanssa, niin miten sä teet? Sä haistatat vitut ovet paukkoja, sä menet salille, ja sit sä haukut sun muijan pysty sun kaverille, ja sit sä menet kukkien kanssa kotiin, vai? Ei, kun sä et ostanut kukkia vieläkään, onko se niin? En ole vielä. Ei, on. Kerran joudun sortumaan, mutta kaveri käytännössä vähän niin kuin ostinen ja sitten me oltiin vähän kimppatreffeillä ja sitten oli ostanut kukkia ja se antoi mulle sen kukan ja sanoi, anna Jasminille. Sitten, no siis on, mulla kerran meni niin pahasti herra, mutta mä lupasin, että mä en ikinä aio ostaa sulle enää kukkia, niin sitten mä pidin sen tosi hyvin, mutta siis se saattaa viime kesän, mutta periaatteessa mä en antanut sitä, kun Ronni antoi mulle sen kukaan, mä annoin Jasminille. Hyväksytty vastaus. Sitten, mun mielestä miehen pitää olla sanoja sen mittainen mies sitten, mutta ei, toi on niin kuin läppä, ei se ei ole niin kuin mitään semmoista kunnon naisvihaa, vaan se on semmoinen, siitä on tullut vitsi. Mutta mä oon tosi huono riitelemään. Mun pitäisi siinä varmaan pikkasen kehittyä ihmisenä, ja se on varmaan to-do-listalla. Se riippuu, mistä me riidellään. Jos on joku tietty semmoinen tosi tulehtunut asia, mistä on riidelty 10 vuotta, niin mulla saattaa, mä en vaan pysty keskustelemaan siitä. Sitten mä sanon, että mun pitää varmaan lähteä ajelemaan 3 tunniksi, mä palaan sitten himaan. Mutta sitten jos on taas joku semmoinen ns. Tuore riita, mistä on vaikka ihan kiva riidellä, niin silloin ehkä kykenen ihan normaali aikuismaisen keskusteluun. Mutta on muutamia aiheita, mistä vaan... Niistä on vähän pidempi story sitten, mutta niistä ei välttämättä vaan hermo kestä. Ei jaksa 700 kerran käydä taas jotain samaa asiaa läpi. Mutta mä oon tosi, tosi huono. Siinä on yksi semmoinen iso kehityskohde itsessäni. No miehän on semmoinen, niin kuin voi sanoa suoraan, että vihaan itsessäni ehkä sitä, että en osaa sitten pitää turpaani kiinni. Että sitten kun se lähtee, se homma niin kuin... että se menee oikeasti niinku riitelyksi, niin se on sitten, niinku, olisi hyvä tajuta joku kohta, että milloin on niinku hyvä olla hiljaa. Onko mennyt silleen, että tulee eka jostain pienestä, jos riita, mutta sitten avaa suun, sanoo jotain rumaa, niin se unohdetaan se alkuperäinen juttu, ja sitten onkin ihan niinku ykkösjuttu, vaan se, mitä sä sanoit? Kyllä, kyllä, ja sitten se on se homma, mikä muistetaan helvetin monta vuotta sen jälkeen, kun silloin sanoit näin. Että niin, mutta odotan tätä, että moottoripyöräni valmistuu, niin jos tällaisia tilanteita tulee, niin voin sitten laittaa kypärän päähän tai olla laittamatta ja käynnistää sen pyörän ja lähteä oikeasti ajamaan. Joo. Tuulettamaan sitten sitä päätä hetkeksi aikaa. Mutta sekin vain silloin, jos 1/2 tunnin päästä ei ole ruoka. Niinpä, joo. Se on paha tilanne, sitten saatanassa. Hetkinen, kello on nyt 3:55, silloin pitää syödä, sen jälkeen voi riidellä, niin voi lähteä 2 tunniksi ajamaan. Mulla on vähän toi sama, tai mun äiti itse asiassa, mä oon semmonen, että mä riitelen oikeastaan vain Melissan kanssa. Mä en pysty riidellä kenenkään muun kuin mun kumppanin kanssa. Jos joku laittaa mulle jotain viestiä, sä haluaa sitä riitaa, mä en vastaa, mä vaan blokkaan sen, mä heitän sen olla yli. Niin, ja menet riitelemään Melissa. Ei. Mut mun äiti itse asiassa, no mä voin kertoa, mun äiti itse asiassa laittokin mulle viestiä jossain vaiheessa alkuvuodesta ja sanoi, että
Me vähän niin kuin riideltiin mun mutsin kanssa. Sä sanoit, Timo, että sä vittu ymmärrät, että sut puuttuu jonkinnäköinen sortin empatian taso. Että mulla on vähän sellainen ongelma, että I just don't give a fuck. Niin kuin monesta muusta ihmisestä, joka on ilmeisesti vähän huono. Ja mulla on myös se, että mulla lipsahtaa sammakoista suusta. Että mä niin kuin, mä välttämättä ymmärrä, milloin mun pitäisi olla kanssa hiljaa ja olla sanomatta jotain. Et mä vaan sanon, mikä mun mieleen tulee. Tiedätkö, mä vaan niin kuin ammun sen eteenpäin. Että tota, ja sitten mä oon vaan välittämättä. Että toi on ehkä semmoinen, minkä kanssa pitäisi tehdä töitä, mutta sitten vaan kun ei vaikka kiinnostaa, niin miten sen kanssa tekee duoni. Niin kuin, että ei vaan jaksa välittää. Mäkin esimerkiksi, kun mun mutsi vittuli mulle tai jotain kiukutteli, niin mä blokkasin se 3 kuukaudeksi WhatsAppista, joka on aika, tämä kuulostaa vitu pahalta, ja sori äiti, kun kuuntelet tämän varmaan, mutta en mä tiedä, piti ottaa vaan, että nyt ei vaan jaksa, ja sitten mä vaan poistin sen eston jossain vaiheessa, kun niin kuin, että ei vaan ota mitään negatiivista vastaan. Ja kaikki loistaa esto, vaan... ja Facebook sekä tökkäämässä. Eikö se ennen voinut tökätä? Joo, mutta tollainen ongelma, mutta jos mä riidellään Melissan kanssa, niin no Melluhan on siis täysin samalla kuin minä, ihan vitun tulinen ja sellainen, tiedättekö te? Niin sitten kun me riidellään, niin se on niin kuin tähtien sota, mutta me ollaan riidelty ehkä 2 kertaa niin kuin kunnolla. Mm. Me osataan kyllä neuvotella paljon asioista, että jos on jotain muutoksia halutaan elämään, niin me osataan ne tuoda ja esittää, että mua ärsyttää välillä tämä piirre sussa ja sun täytyy harjoitella. Ja me ollaan kyllä siinä vaiheessa, ja meillä tuo riitely on mennyt eteenpäin, mutta ei se aina ollut tällaista kyllä. Jooli tietää hyvin nämä mun elämän hölmöilyt, me ollaan tunnettu niin pitkään, että... Muistatko sen? Me oltiin siellä kuntoklubin siellä cross-trainerilla. Se oli kyllä. Se oli kyllä. Kaiken näköistä. Joo, mutta tota, se on jännä vaan tuommoisien asioiden niin kuin parantaminen tai kehittyminen ihmisenä, niin miksi ne on niin vaikeaa? Tuossa on vaikka niin kuin, tosta rakentaa saliin tosta vaan, eikä sille hirveästi tarvi fokusta laittaa, mutta sitten on silleen, niin että joo, sitten kun se tilanne tulee, niin otapa ensi kerralla rauhallista. Joka kerta niin unohtuu. Se on osa persoonallisuutta. Se on vaikea lähteä muokkaamaan sitä, kuinka sä oot. Niin kuin, pitäisi jotenkin päästä ohjelmoimaan. USB-kaapeli tuohon, vähän koodit. Kai sekin jossain vaiheessa tulee sitten. Ostan heti ensimmäistä. Mitä kotiaskaretta en osaa hoitaa? Mä en oikeastaan tee mitään. Mä en tiedä, mitä meidän pyykkikone toimii. Mä en tee mitään kotitöitä, mulla on siivoja ja se hoitaa. Sen takia mä istun tässä 12 tuntia, 10 tuntia päivässä, kun kaikki muut tekee tuolla. Niin kauan kun mä oon saanut tässä mun omassa pienessä toimistossa, ja, niin kaikki toimii ja raha liikkuu ja elämä liikkuu. No. Ja sitten mä palkkaan muut ihmiset tekee kaiken kotityö. Vaatteiden viikkaaminen on tosi ärsyttävä. Se on semmoinen, mikä vaan niinku, ei muut niinkään, mutta vaatteiden viikkaaminen. Jos niitä on semmoinen kertynyt vielä useammalta päivältä, mä heitetään sängylle tyyli. Sitten kun sinä alkaa semmoinen metrin kokoinen pino, ja sitten sä alat lähtemään sitä, ja bokseri. Ja hei, tässä on tehnyt parti ja sitten kasaan vielä samaan kokoinen. Niin tässä on sulla video-idea. Sähän näytät aina ihmiselle, kuinka sä pesät sun monoikin koko ajan. Niin opettele viikkaa, katso joku fucking tutorial, harjoittele tunti ja teet silleen trrrr. Ja kyllä mä sen näytät, niinku osaan sieltä tehdä, mutta se on tosi ärsyttävää tehdä. Mutta kyllä mä niinku kaikki osaan tehdä, että osaan mä astiat laittaa sinne astiapesukoneeseen. Se on vähän paha tässä vaiheessa. Mitä nyt? Mut siis. Mullakin on se niinku, itsekin nuo kaikki osaa, mutta välillä ne vaan unohtuu. Niin on päivä, kun ei mä sit osannutkaan. Niin. Miksi ne on vielä täällä? Mutta siis kyllähän kaikista niinku, siis vittumoisinta on se, kun peset pyykkiä. Niiden laittaminen pesukoneenhan se on niinku todella helppo homma. Se on hyvä. Ja laittaa se pesuaine sinne, painaa sitä nappia, valita sitä oikea ohjelma. Joo, meni ihan hyvin. Mutta sitten kun rupeat laittamaan niitä koko 2 hengen perheen pyykkejä sitten siihen narulle kuivumaan, niin ai helvetti, kun siellä on vittu väärin. Toinen lahje on treeni lekkinsistä on silleen niin kuin ulkona, toinen on sisällä, sillä sisällä on sukat ja sitten siinä solmussa on stringit ympäri. Ai vittu, kun otat sen kättä ja katsot, että miten helvetti tämän kokonaisuuden voi laittaa kuivumaan. Niin. Sitten ne on välillä siinä niin tota, mielenosoituksena kuivumassa, silleen että stringit on solmussa siinä lekkinsien ympärillä, toinen lahe on nurinperi ja sitten siellä on vielä sukkamytyt sisällä. Tai sitten joskus ylipäätään siis naisten vaatteet, kun sä otat ne ja sä rupeat katsomaan, että miten päin tämä on niin kun miehillä. Ei, kyllä, minä olen kyllä se henkilö, että keneltä sitten ne jää siihen niin kun
ne pyykit, kun ne on kuivumaan laitettu, niin se on helvetin vaikea ottaa pois ne siitä kuivumasta, että sitä yleensä menee ja katsoo, ne nehän siinä nätisti roikkuu, niin ne onkin kuivat, niin ottaa siitä sitä mukaan sitten aina. Kyllä. Ei tarvitse viikata kappia. Se, se on vähän se oma tapa, joka sitten saattaa taas niin kuin tätä toista osapuolta ehkä joskus häiritä, että voisit ottaa nuo joskus nuo pyykkis pois. Noin viikon on ollut tosi. Joo, mä en ole kato käyttänyt niitä kaikkea. Just, just näin. Mutta pyykistä puheolle, puhutaan likapyykistä. Teillä on tyttöystävän pinkkarit siinä. Niin, no just se. Siis ollaan realisti. Siis, älkää vittu sanonko, että mä oon creepy tässä, mutta jos on pikkuhoista, jotka on niin kuin, ei ole niin kuin hikiset sellaiset, vaan siinä on sellainen pieni sellainen... Kyllä se on niin kuin... Siitä tulee feromoneja, siinä on joku juttu. Kyllä se niin kuin... Eikö niin? Timo tekee pyykkä, niin ensin ne vedetään vittu kalsarit päähän ja sitten aletaan lajittelemaan. Eikö se yleensä mene? Tuo on vissi ero. Tuossa on vissi ero tuoreeseen suhteeseen ja sitten semmoiseen, joka on kestänyt jo vähän pitempään. Jos mietit sen tieteellisesti, niin eihän siinä onhan siinä jotain feromoneita, joku, koska se aktivoi. Kyllä te tiedätte, jos te sniffaatte ja te haistatte sen, niin kyllä tämä tulee sellainen luolemis, että Timo Kiimainen, ugala bugala, tiedättekö sitä? No siis ei välttämättä ihan... Tai ehkä se on Trembolon, joka puhuu, mutta... Tai voisiko tuo yhdistyä niihin uniongelmiin? Mutta siis varmaan pitäisi valehella, jos väittäisi, ettenkö joskus olisi nuuhkassut, mutta se, että tekisikö sitä ihan aktiivisesti viikon. En mäkään aktiivisesti, ei ne, mutta siis. Ei niin, vittu hirveä kasa pikkuhousuja tuolla työpöydässä. Ei voi sanoa, että on harrastaja. Mutta siis onhan se, siis niitähän myydään vaikka minkälaisilla hinnoilla naiset myy käytettyjä sukkia ja alushousuja. Joo, on multakin, asia. Multakin on joskus kysytty. Joo, mutta kyllä mä voisin tunnustaa, jos olisi itselle semmoinen isompi juttu, mutta ei ehkä niin isossa roolissa ole seksuaalisuutta. Monesti tykkään ottaa ne päältä pois kyllä, mutta sinne tipahtavat. Siinä olisikin, katsos, uusi bisnesidea, Joel, niin PTV Hardcore Stringit, niin pyydät, kato saliin sitten käyttäjiä, niin saa lahjoituksena antaa. Joo. Niinpä. Antaa salin jälkeen tiputtaa semmoiseen koriin sitten ja joo, sitten niitä myyään verkkokaupassa sitten Kiinaan. Niin, se olisi Kiinaan sitten harrastajille, niin ja jonnekin hyvään tekeväisyyteen voi vaikka laittaa sitten ne rahat. Pienet speksit vähän, että miten pitkä alun jalassa ja oliko mikä reeni kun teit tämän ja jalkareeni. Niin, paljon PR-kyykkyjä. Ennätyskyykky, niin se tietää, että sillä on aina yllätys siellä mukana sitten. Niin on. Joo, mä en sanonut tänne, Broidika sanonut tänne valkoisten bokserien kirous. En ole kyllä pitkään aikaan käyttänyt kyllä. Joskus nuorempana varmaan tuli, mutta sitten tuli huomattua, että ne ei hetken päästä ole niin hyvän näköistä. Joo, sitten kun aika karvat kasvaa, niin... Joo, ei se kyllä toimi. Mustat antaa vähän enemmän anteeksi. Hei, yksi, tämä tuli off topic. Mä ollaan varmaan tästä aikaisemminkin podcastissa puhuttu, mutta mä vähän pohjustan itse tässä aluksi, ne voitte miettiä omaa vastausta, mutta kun tämä Ukraina-tilanne tuli, miten se vaikutti teidän elämään? Koska mä ajattelin aluksi sitä, että jos vain rehellinen, mun elämä on vitu siisti. Siis meillä on kaikki täällä omat saali, vitu hieno kämppä, liinut. Meillä on kaikki, asiat on tosi hyvin täällä nyt meillä. Ja pahin asia, mitä voisi tapahtua, tiedätkö, että sota sitten Suomeen, mä yritin lähteä Suomeen, tiedätkö, mellu jää tänne yksin. Niin, onko teillä tullut jotain? Oletteko täällä lähtenyt toimimaan, koska esimerkiksi me ollaan laitettu vähän rahaa sivuun, koska jos näin tapahtuu, mitä vittu meillä tekee täällä, se tarvii, että jos mä oon vaikka vuoden jossain saatan, tai jos on uskaltu takaisin, niin me ollaan ainakin tehnyt vähän sen B-suunnitelmia. En mä nyt hirveästi pilaa päivän ja niin tee pohjusta koko elämän suunnitelman sen puolesta, että kohta saattaa syttyä sota, mutta oon mä ainakin vähän sen lähtenyt reagoimaan, valmistautun tiettyihin asioihin. Niin onko teillä tullut mitään, niin kuin, ootteko te menettänyt yöunia tai... Ollaan ihan rehellisiä, onhan se niin kuin mahdollista. Ei todennäköistä, mutta mahdollista. Niin, kyllähän niin kuin pitkästä aikaa tai varmaan jopa ensimmäisiä kertoja aikuisiällä on joutunut miettimään, että tämmöistäkin voi tapahtua, koska ainahan jotenkin pitänyt, että Suomi on pikku kiva maa ja kaikki tykkää tästä näin, eikä ole mitään vaaraa. Ja onhan varmaan jonkinnäköisiä jännitteitä ollut aina johonkin, mutta niitä ei niin isosti uutisoida tai tuoda, mutta toi, että näin lähellä tapahtuu tilanne vaan, että toinen maa lähtee vyörymään vaan yli joitain tekosyitä käyttäen, mutta kuitenkin ei millään tavalla varmaan silleen oikeutettua, vaikka mittarilla yrittää sitä katsoa. Niin kyllähän on tullut semmoinen ajatus vaan mieleen, että ei tämäkään ole mikään semmoinen niin kuin suojasatama, että
Mutta varmaan paljon pitäisi asioita mennä vituiksi, jos Suomi joutuisi jonkin kahakkaan, koska se luultavasti aiheuttaisi maailmanlaajuisesti jo niin iso. Ukraina on ollut, niillä on ollut pitkän aikaa kahinaa, niin se vaan nyt niin kuin meni ekstriimiksi, mutta sitten, että jos Suomeen tulisi, niin olisi se, en ikinä voisi uskoa, mutta kuitenkin herännyt semmoinen pieni ajatus, että kyllä täälläkin voi sattua ja tapahtua, mutta onko mä mitenkään reagoinut siihen millään tavalla, niin en oikeastaan. Että en ole muuttanut omia juttuja sen takia. Koska mun oli pakko taloudellisesti miettiä, joo, hei okei, laitetaan vähän tuohon sivuun nyt, koska mulla ei ollut hirveästi säästöä, ja mulla on säästö mennyt noihin saleihin sun muihin, että mä laitan sillä tavalla, niin kuin piti vähän. Eihän ne Timo saa sinua kiinni sieltä Brasiliasta, sanoi, että puhelu pätkii vähän sen. Joo, eikä mä tiedä, miten jos se syttyisi, niin kulkeeko lentoliikenne ylipäätänsä, ja hankkeeko ne mun lentoliput ja järjestääkö ne, mutta kyllä mä kuvittelen, että ottaa kaikki suomalaiset kaikkialta. Mutta lain mukaan, tai jos tämä luin, että jos tulee vaikka pakollisia kertasartuksia ja sä asut vakituisesti ulkomailla, kun tämä asun, niin silloin se toimii niin kuin syynä, että ei tarvitse mennä. Joo. Mutta ollaan me nähty taas, kuinka perustuslaki on taas väännelty ja käännelty, miten tuolla halutaan. Että. Mutta entäs Toni? Tietysti olen miettinyt sitä, että no, se, tietysti se oma koti, oma kotikaupunki ja tällennä, niin se on Itä-Suomessa, ja siitä ei ole rajalle ihan niin kuin mahdoton matka, että se on niin kuin ensimmäisiä kuitenkin kaupunkeja, mitä siinä on niin kuin vastassa. Jos sieltä niin kuin jotakin lähtisi tulemaan, niin arvostus ehkä on noussut sitä vastaan, että miten meillä on niin kuin rauhallista täällä, ja silleen niin sanotaan, että se minkä se on tehnyt, niin se arvostus sitä omaa kotimaata kohtaan ja sitä meidän tilannetta kohtaan on niin kuin kyllä noussut. Että meillä pitää arvostaa sitä, että meillä ei ole tuommoista, koska semmoista tapahtuu tuossa lähellä, ja miettiä, että se on kuitenkin, se voisi olla mahdollista, että se tapahtuisi myös täällä, koska se on tapahtunut. Niin, myös. Niin sepä se. Että niin, ne on niitä, miettiä siitä, että miten edelleenkin mulla pitäisi olla sähköt siellä puolijoukkueteltassa tai ihan missä taas olla, että kuka sen akun sinne kantaa, että minä pystyn toimimaan sitten. Muuten Kohonen kyrvää koko komppanin. Sehän on tosiasia, että niin miehän pärjäisi siellä ilman sitä vehjettä saakeli viikkoa tuolla. Niin kuin. Mä luulen, että sä menetät ekan viikon aika sen verran painoa, että sen jälkeen sä et enää tarvii sitä. Sulla uniaptea poistuu sodan myötä siinä vaiheessa. Niin, jos niin kuin silleen tiedät, mitkä ne mun tehtävät siellä tavallaan voisi olla, että se olisi ihan mielenkiintoista tietääkin, koska uniapnea on kuitenkin esimerkiksi, se on semmoinen sairaus, että se on vapautuspalveluksesta. Niin, niinpä. Homma, mutta niin emme sitten taas, jos täällä tapahtuisi jotain semmoista, niin haluaisinko minä sitten olla semmoinen jätkä, että niin, joka sitten lähti vaan jonnekin muualle, kun muut meni tekemään, mitä piti tehdä. No tässä tämä on nyt se ehkä ainut positiivinen asia, mitä mulla on tapahtunut, koska mua ei kiinnosta vittukaan Suomen valtio tai mikä, että raja viiva vedettykin maa länttiä tässä nyt Suomeen. Mua ei oikeastaan se kiinnosta, mutta jos mun perhe ja mun ystävät heitetään johonkin gladiaattorikehään joidenkin Rottweilerin kanssa tappeleen kuolemasti, niin en mä nyt katso sinne vierestä, että hei tsemppi, varo oikeat tulee, vaan kyllä mä sinne menen mukaan ja vietän vaikka viimeisen sekunnin siinä vaiheessa, että mä en pysty olla se, joka niinku on poissa. Jos se tällainen tilanne syttyisi, niin mähän tulisin tasan tarkkaan vain tekemään velvollisuuteni mun perhe ja ystävieni takia, enkä niinku sen maa läntien, jos ei mulla olisi ketään, ketä mä tunnen sen, ei vittu, mä kiinnostaisi vittuakaan sen maa läntien. En mä niinku Suomelle tunne olevani velkaa mitenkään, mutta se auttoi mua myöskin ymmärtämään, kuinka tärkeää mun perhe on, ja mä oon ollut enemmän yhteydessä heihin nyt sen takia, joka on taas hyvä juttu. Mä taas ehkä koen itse sen vähän velvollisuutena ylipäätään, kun se on sanottu ja vannottu armeijassa, niin ihan jo se... Sitten on pakotettu sanomaan se ja vannomaan se. Mä olisin voinut mennä siviilipalvelukseen tai kieltäytyä armeijasta. Eli sehän on kaikkien vapaus, ja tänä päivänä riittää, kun sä käyttö siellä toimistolla sanomassa, että ei kiinnosta tulla. Ja se, miksi, että no vittu, mä oon vetänyt huumeita, vaikka sanoit, että se on sillä sivuilla. Niin. Eli sinne vapaaehtoisesti mennään, kuitenkin vapaaehtoisesti tänä päivänä, ja se sanotaan siellä. Ja plus, että tässä katsoo vaikka muita maita, kehitysmaita ja rajumpia maita, niin minkälaisia oloja sille ihmisillä on ja miten oikeasti hyvä maa Suomi on, kun mietitään, miten täällä toimii. Täällä sä et voi joutua kadulle, sä et voi olla asunnoton, ellei sä itse sitä omilla jutulla aiheutat, jos sä pistät kaikki kämpät paskaksi ja vedät huumeita ja hakkaat kaikki, niin okei. Mutta jos sä haluat, että sulla on katto pään päällä ja sä haluat, että sulla on ruokaa, niin Suomessa ei ole
tilannetta, että sut heitetään kadulla esimerkiksi. Täällä on koulutus. Suomessa sä myöskin kuolet, jos saat kadulla, koska on niin kylmä. Niin kyllä, mutta siis sit koulutus, terveydenhuolto, kaikki on semmoista, mitä me ollaan saatu, niin siinä on aika monta juttua, mille mä oon velkaa versus, että mä olisin syntynyt Afrikkaan savimajaa ja ollut 5-vuotiaasta asti jossain pellolla, niin silloin ehkä pikkasen arvostaa sitä, että missä me ollaan oikeasti. Me ollaan niin kuin yhdessä maailman parhaassa maassa, niin mä koen velvollisuuden, että mä oon saanut niin paljon ja niin hyvän semmoisen paikan elää, että sitten sen syystä niin on valmis sitten niin kuin uhraamaan sen, jos joutuisi menemään vaikka sotaan. Joo, oli hyvin sanottu. Että niin, kyllä ne omatkin ajatukset tuommoista on, että kyllähän vaikka Suomessa on kova verotus ja kaikkea tämmöistä, mutta kyllä täällä silti kaikille kaikki on mahdollista. Mm. Jos asioitte eteen haluaa hommia sitten tehdä, että se on just sitten taas jossain tietyssä ulkomailla, sulla pitää olla tietyt vakuutukset, kaikki ei pääse terveydenhuoltoon, vaikka olisi miten sairaita, kuolemansairaita, niin ei välttämättä pääse. Täällä pääsee, vaikka kyllähän se välillä kyrsii katsoa sieltä, että paljon se valtio vettää välistä, mutta se systeemi on kuitenkin niin kuin mitä ilmeisimmin niin aika toimiva, vaikka se raalta kuulostaa. Yhteiskunnallisesti toi mun mielestä hyvä, että tehdään näin, että niin kun, mutta se auttaa sitten tai mahdollistaa sen lusmuilun. Niin kyllä mä oon aina sen mieltä onkin, että tässä maailmassa ei olisi ongelmia, jos mä vedettäisiin vain yhtä köyttä ja oltaisiin samalla puolella, mutta kun ihmistä ei ole ja on egot ja kunnianhimot sun muut, niin ihmiset haluaa enemmän itselleen kuin muille. Ja sitten meillä syntyy näitä konflikteja ja ongelmia toisilla enemmän kuin toisilla. Jos me kaikki vedettäisiin köyttä samaan suuntaan, niin he olisivat ongelmia. Siinä mielessä tämä ajattelumalli Suomen yhteiskunnassa on toimiva. Niin kuin, kuten mä sanoin, että sä kuolet, jos sä oot koditon Suomessa. Täällä Brasiliassa saat vaan hyvän rusketuksen. Seuraava kysymys, mennään vähän kevyempään aiheeseen. Joudut autiolle saarelle, saat valita mukaasi 3 objektia, mitkä ne ovat. Mä voin aloittaa, mä tiedän jo 2. Mä ottaisin kipinäkivet, tiedätkö, jonkun semmoisen, millä saisi niin kuin mahdollisesti tulen tehty. Miksi kipinäkivet? Mä oletan, että ne kestää niin kuin loputtomiin. Sytkäri, jos sä otan, niin siitä loppuu virta jossain vaiheessa. Eikä joku kipinäkivi, mä oppisin tulen tekemään viikossa 2-3, ja sen jälkeen mä pystyisin saaneen sitä toteuttaa. Sitten mä ottaisin jonkinnäköisen macheten, josta ei niin kuin terä tai ei tyylisistyisi. Mä pystyisin rakentamaan jotain. Ja sitten mä saan tuleen suojan tehtyä, niin sitten vaan viihdykkäyttäni niin varmaan 2003 vuoden lokakuun teos Jallusta olisi sitten sellainen. Mutta onko siellä kenttää tai semmoista tuolla autiolla saarella? Vai onko se, että siellä ollaan ihan niin kuin, että loppupelissä se sun jallu palaa siihen ensimmäisellä viikolla, kun sinä yrität tehdä tulia ja sinulla on jo niitä kuivia sytykkeitä. Sitten pitää katsoa tosi tarkasti kaikki aukeamat, ne jää mieleen, niin sillä pärjää. Niin, minkä sivu uhraa, mikä on huono. Yksi kerrallaan ne pois. Viimeinen sivu siellä semalla jäi sinne. Sitä ei polteta. Mä ottaisin satelliittipuhelimen, koska se ilmeisesti toimii ihan missä päin vaan maailmaa, koska sillä saa... No niin, Jooni taas pelasi koodella tätäkin leikkiä, no niin. Enkä. Vai oli, jos oli kielletty listalla, niin sitten mä en ottaisin. Mä en sano sit. Kenellä se satelliittipuhelin, soittaa? Koska sillä, niin, en mä tiedä sitä paikantaminen, miten se onnistuu. Muistat sä numero? Muistat sä nyt, missä? Kerro yksikin numero, jonka sä tiedät, muu kuin 112. Ja sinne numeroita. Sä et muista yhtäkään numeroa. Vittu, onko se sillä puhelimella mitään teet? 123123. Ei kyllä niin vitsi, en mä en oikeasti muista kenenkään puhelinnumeroa ulko. Hei, sit mä ottaisin oman puhelimen, missä mulla tulee puhelinluettelo mukaan. Sit satelliittipuhelin. Ja sitten sit mä ottaisin jonkun ison retkiteltä, missä mä oottelisin, kun ne tulee hakemaan mut helikopterilla 3 päivän päästä. Mie sanoisin, kyllä tuo tulentekovehkeet, niin tuo oli niinku... Mikä Timo sanoi, niin kyllä se varmasti olisi se yksi juttu. Mutta joo. Mä mietin, jos on tosi trooppinen saari, ja sulla on muutenkin helvetin kuuma, niin haluatko sitä nuotioon sytyttää? Mutta se on sitten se, että ruoka. Toinen asia, niin. Minkä ottaisin mukaan, on virveli. Aivan. Toi oli kova. Niin, sitten mulla olisi kuitenkin sijoittaa myös. Joo, mutta se on, joku koukku riittää, että kyllähän matoja löytyy joka paikasta tai jotakin, millä sitten saa jonkun huijattua siihen koukkuun, mutta sitten mulla olisi niinku tuli, millä me voin tehdä ruokaa, ja sitten mulla on joku, jolla me voin hankkia sitä ruokaa. Niin se kolmas asia sitten, niin joku voisi olla ehkä joku
ihan vaan astia, tiedättekö, joku semmoinen, mihin voisi sitten puhasta vettä mahdollisesti jostakin saada tai joku. Mutta kun mä katson, ajattelin tämän matchiten sillä, että se matchitel mä pystyn tehdä jostain vitu lehdistä sun muista, jokinen no, kyllä se verta, jostain pähkinästä esimerkiksi tekemään kyllä astioita sun muuta. Niin, ja sitten kumminkin tuoretta sadevettä, jos varsinkin jos se trooppinen, se sataa, niin sun ei tarvitse niin merivettäkään sitten välttämättä aika tislaa tai mitään. Ja sillä matsitella sä voit tehdä jotain kippoja, millä sä keräät sitä vettä puiden oksilta sun muusta. Mä mietin, että näin pitkälle. On, ja sitten sillä pystyy perkaamaan ne kalat. Sekin vielä. Niin. Minkälaisia niin kuin oikeita tarinoita joltain löytyy tämmöistä? Olisi makea, varmaan niitä on jonkin verran semmoisia niin kuin oikeita selviytymistarinoita, missä niin kuin, se ei ole keksittyä, vaan että se, onko joku ihminen oikeasti selvinnyt 10 vuotta jossain, ja sitten se on löydetty, ja se onkin muuttunut jo puoliksi apinaksi. Mutta yksi hullu tarina, se oli, olikohan Vietnamin sodan aikaan joku tämmöinen erikoisporukka tiputettiin jonnekin keskelle viidakkoa suorittamaan jotain sissitehtävää. Kaikki taisi kuolla paitsi se yksi tyyppi siellä, niin se jäi sinne, mä en tiedä miten pitkäksi aikaa, puhuttiinko jo jostain 10 vai 10 vuosista, niin saattoi olla pienet psykoosit päällä sillä, koska se ei uskonut, että sota on loppunut, vaan se jatko piileskelyä. Sille tiputettiin lentokoneista, tiputettiin lehtisiä, semmoisia lappusia, missä kerrottiin, että nyt vittuu sitä viidakosta, että tämä on loppunut. Se luuli vaan niitä huijaukseksi. Ja sitten se niin kuin loppujen lopuksi taisi sitten niin kuin jotain kautta suostua tulla takaisin niin kuin yhteiskuntaa, mutta oliko niin, että se erakoitu heti sen jälkeen, sit, koska kaikki oli muuttunut ja kaikki oli niin ihmeellistä. Ja... Tiedätkö, olla... kuka se jätkä oli? Se oli Rambo. Niin, totta. Tämä oli yksi elokuva, minkä mä katsoin. Mutta siis tuosta on joku telkkariohjelma tai joku... Joo. Minun mielestä joskus on nähnyt joku saman tyylinen ainakin juttu. Saa olla aika pitkeä kaveri kyllä. Mulla on tässä tarina. Alexander Selkirk. 4 vuotta ja 4 kuukautta. Ja tämä on tapahtunut vuonna 1709. No. Ja se on ollut joku kapteeni ja haaksirikkoitunut. Ja tästä tarinasta oli se Castaway-elokuva inspiraatio myöskin. Joo. Se on 4 vuotta ja 4 kuukautta siellä ja sitten se pelasti joku... Kyllä näitä ilmeisesti on tässä, kun katselee, niin kaiken näköisiä. 16 vuotta joku ollut, mitä helvetta. Miten se tekee ihmiselle? Kelaa nyt. Sä et tuu enää samana ihmisenä. Ei. Kyllä. Tai sitten se voi olla jotenkin, että sä oot niin ultimaattisen sen, kun sä tuut sieltä. Että niin kuin sä oot kehittynyt ihmisenä jollekin ultimaattiselle tasolle, kun ei ole ulkopuolisia ärsykkeitä eikä semmosia, vaan sä oot oikeasti kerännyt miettiä siellä varmaan. Tai sitten on... Sille... Vaihtoehto on myös se, että et halua niin kuin oikeasti tulla, että sinun on parempi olla niin kuin, tiedätkö, yhteiskunnan ulkopuolella. Mm. Ja että ehkä olet löytänytkin semmoisen, että niin kuin, se on parempaa kuin se yhteiskunta. Niin, niinpä. Sinulla on oikeasti henkisesti jopa parempi olla. 18 vuotta olet ollut jossain Aution saareen, sinä tulet backiin, kaikki, mitä vittuu, Toni, mitä helvetin sä täällä teet? Sitten jätkää ihan chillisti vaan se... Ei pitäisi pitää. Pitäisikö mennä keilaamaan? Vähän siellä oikoo niitä ainoa rapala uistimen koukkuja, mikä sattuu siinä virvelissä olemaan mukana. Siis minun kiehtoon, mun pakko sanoa tähän niin kuin aiheeseen vielä, että siis tuo on semmoinen niin kuin aihe, mikä on kiehtonut joskus pennusta asti. Mm-hmm. Siis semmoinen, että oikeasti menisi jonnekin saatana saarelle, tai niin kuin, siis vaikka Suomessa, ihan jonnekin mettä, että sulla on vittu vaikka 2 viikkoa jonkun kaverin kanssa, ja on jotkut tosi alkeelliset, niin kuin, just tyyliin tietty varustus mukana, ja sinun pitää sieltä hankkia sitten syötävät ja kaikki, ja rakentaa ne omat sijat sinne, missä olet yötä, ja pitää tulet, ja kaikki tuommoinen, niin siis tuohan on niin kuin äärimmäisen, voisi olla myös terapeuttinen kokemus. Niin kuin normaalia, normaalia juttuja semmoisen jälkeen. Että tietysti kun joku kantaisi taas sen akun mukana sinne mettään, että saisi se uniapnea laittaa. No se oli se kolmas, minkä minä olisin ottanut mukaan. No niin. Et ole selvinnyt viikkoa pidempään ilman sitä. No niin, just tuli mieleen. Mä oon kanssa ollut aina vähän kiehtunut tuommoisesta, varsinkin sen jälkeen, kun mä näin nuoren sen Castaway-elokuvan eka kerran, niin sen jälkeen miettinyt tosi paljon. Mutta toi Rämön Toni, kumpi se oli? Onko se Toni? Toni Rämö. Niin sehän harrastelee vähän
tuon tyylisiä juttuja. Se, mä kattelin jonkun klipin, kun se on joskus helmikuussa menee pariksi yöksi johonkin keskellä, ei mitään. Ja lumikengillä tarpoa siellä, niin kuin ei vittu ketään kilometriä säteellä. Ja sitten se niin kuin nukkuu siellä lumeessa, niin se oli vaan se, että okei, aika cool. Mä respektaan, että ei ole helppoa. Ja sen takia jotain viikon paastojakaan, niin kuin viikko ilman ruokaa, mitä vittua. Niin kuin, se on aika kovin juttu. Tiesittekö muuten, mikä on maailman pisin paasto? Eh. Se on, mä en muista ihan päivälleen, mutta se on kuitenkin pitkälti yli vuosi. Ihminen oli täysin syömättä, siis joi nestettä ja sai vitamiineja, hivenaineita nesteen mukana, mutta ei mitään niin kuin, siis, niin kuin energiapitoista. Se oli semmoinen superläski ja se lähti siitä, se tehtiin niin kuin lääkäreiden valvomana. Se oli yli vuoden syömättä ja no siis pudotti ihan vitusti painoa kyllä. Mä en muista, mutta siis ihan niin kuin jäätävä määrä. Et se oli semmoinen kunnon punkero ja vuoden päästä oli normaali ihminen. Mutta mä en tiedä, mitä sitten tapahtuu sun aineenvaihdunnalle tuommoisen jälkeen, että miten sä voit palata sitten, että se on kuitenkin aika raaka temppu. Kilpi rauhanen ja vatsastoimintoja ihan kaikki. Niin en tiedä, mutta siis se on aika rankka. Että jos sulla on jotain kehossa, mitä polttaa lihasta tai rasvaa, ja saat riittävät vaan vitamiinit ja hiveaineet, niin pystyy hyvin pitkälle selviytymään. Niin kuin. Siis se ihminen salee kuolis kipuun, jos se vetäisi jonkun puolen kilon lihan tyhjää vattaa sen vuoden jälkeen. Sitten kun se menee paskalle, niin se kipu, kun sut raiskataan niin kuin sisältä ulospäin. Se, siis kellätkö, jos sun, sä tulet varmaan piersukkaan vuoteen. Voi olla pikkusen herkkä anaali nimittäin. On, niin kuin, sanotaan, että kyllähän se nyt aika hardcore on, että niin kuin, oikeasti ajatuksenakin, että vaikka kestäisit, että olisi ihan ok olokin, että se niin kuin söisi ollenkaan. Niin kuin, yhtään mitään vuoden aikana, niin se on kyllä niin kuin, se on kyllä aika hoose. Mulla oli joku jokerikysymys, vatena lähdössä salille kohta, niin lopetellaan kohta. Mulla on siis lykkäänty mun treeni, että ei sinänsä Arto sanoa kello 18. Okei. Oliko Tonilla joku, vähemmän sellainen tässä kysymyksiä, mulla on näitä. No eihän mulla nyt mitään ollut, en mä nyt saanut päässäni tuossa ajassa aikaa. Hyvänä aika, kaksi päivää annettiin aikaa, mutta ei sinne kerkeä, kun pitää syyä. Niin, se ei lautanen katkaisi aina ajan. Just on tulossa joku, ei sun ruoka-aika. Mutta hei, mitä sä, te olette varmaan keskustellut jo siitä useampaan kertaan, mutta Toni, miten oot viihtynyt Tampereella? Onko se ollut? No, rehellisesti sanottuna kyllä on jonkin verran kotiutumisongelmia. Niin kuin, joo. Että 35 vuotta lähemmäs asunut samalla paikkakunnalla ja siellä ne omat verkostot ja niinpä. Sun muut totut niihin tiettyihin maisemiin, kun silmät avaat ja niinpä. ulos lähet, niin ei se ihan niin helppoa ollutkaan mitään, niin ajattelin. Että mulla on vähän sekoittanut sille, että on asunut vähän Tuupovaarissa, sitten asunut vähän Joensuussa, sitten välillä vähän Porvoossa, että se on niinku tasaisin aikavälein vähän muuttunut, mutta sitten jos miettisi omallekin kohdalle, että oikeasti olisi ollut siinä yhdessä paikkaa, niin siihen alkaa juurtumaan kyllä niinku väistämättäkin. Ellei tapahdu jotain niin dramaattista, että sun on pakko vaihtaa maisemia, että se jotenkin alkaa, mutta jos kaikki on ja kaikki on rauhallista, niin Niin, ja siis kun siellä on ollut kaikki hyvin, että kun ei ole mitään semmoista syytä, että minkä takia niin kuin vaikka vihaisi sitä paikkaa, tai olisi tapahtunut jotain semmoista, että se toisi niin kuin huonoja muistoja, tai niinpä. Jotakin tällaista, että semmoista kuin ei ole siellä ollut. No, kyllä tässä niin kuin, tänään on jo vähän parempi päivä, ja oli vähän oikeasti huonompiakin niin kuin päiviä. Sitten minulla on tapahtunut kevään aikana kuitenkin tosi paljon, että minulla on ollut niin kuin pahoja loukkaantumisia, ja sitten minä asetan kuitenkin päässäni tosi kovia tavoitteita myös niin kuin itselle lajin suhteen, että sitten se on nostanut semmoisen ehkä käsittelemättömän stressin myös pintaan, ja niin kaikki sitten ne asiat yhdessä niin voi tähän vaikuttaa. Joo. Vaikuttaa kyllä, mutta kyllähän minä niin kuin siis tänne lähtiessä jo sen olen tiennyt, että tämä tulee olemaan jollain tasolla varmasti niin kuin väliaikana, että milloin se sitten onkin, niin kyllähän haluan sitten, että varsinkin kun kehonrakennusta ei enää kilpamielessä ole, niin kyllähän ne maisemat, mitkä siellä niin sanotusti kotopuolessa on, niin kyllä ne vettää puoleensa. Joo. Et siellä on sitten semmoisia harrastuksia, mitä haluaa myös niin kun tehdä silloin, kun se ei ole aktiivista, se podaaminen. Niinpä. Mä haluan heittää tuon väliin jotain. Mulla on itse, mähän siis porvoolainen, alun perin Espoossa syntynyt, mutta joka tapauksessa suurimmassa elämässä Porvossa asunut, niin mulla ei ikinä, ei siis ihan alastesta lähteä, niin mulla on ollut sellainen olo, että tämä ei tunnu niin
kodilta vaan, niin kuin, että tämä on se mesta. Niin kuin, mä oon nuoren, mä olin varmaan kolmannella luokalla, kun mä tiesin jo, että mä haluan mennä Amerikkaan vaihto-oppilaaksi. Mm. Mä olin tehnyt sen päätöksen niin kuin pöydän korkusena. Niin kuin. Ja en mä tiedä, ei se ikinä ollut mulle Porvoa sellainen, niin kuin, että joo, mulla on siellä hyvät ystävät, lapsuuden kaverit ja vanhemmat, perhe, mutta tota, ei niin kuin mulle, että mä olin pitkän aikaa sille, että mä halusin pois jo Suomesta, mutta ei ollut vaan tilanne, sillä mä pystyn lähteä. Että tota, kyllä sitä pari kertaa fantasioitiin aina ennen treeniä, saa kahvikuppi käärästä. Pitkun lähdetään jonnekin. Mutta tota, entäs Joeli, sanotaan näin, että menee 2-3-4 vuotta eteenpäin ja sä pääset siihen vaiheeseen, että sä niin puoliksi eläköidyt ja sä katsot etäältä. Niin onks Porvo nyt se, missä sä olet tavallaan viettää sun eläkeajan tai semmoiseen, vai ajattelit sä niinku takaisin Tuupovaaraan? Niin, en mä Porvoolla, jos joku kysyy, mistä mä oon, niin mä oon Tuupovaarasta. Et mä asun Porvoossa, mutta en mä ollenkaan porvoolainen niin miltään mittarilla. Ja en ole mitään ankkuria jo mihinkään. Sitten taas toisaalta, niin kuin sinne, kun mä oon jo asunut niin pitkään kuitenkin pois Joensuusta tai Tuupovaarasta, niin siitäkin on vähän niin kuin silleen erkaantunut, vaikka mä tunnen, että mä oon niin kuin pohjoiskarjalainen mies, että ne juuret on siellä, mutta ehkä se ei jotenkin kuitenkaan vedä sinne takaisin. Ja ollaan me Jasminin kanssa tässä leikkisesti viime aikoina juteltukin, että kun Jasmin tulee mulle nyt mahdollisesti hommiin, töihin, jättää oman työn pois, ja sit ei ole mitään semmoista ankkuria suoraan niin kuin missään kaupungissa, pitää olla täällä näin. Niin sit leikkisesti miettii, että muutetaanko jonnekin muualle. Mutta siis se on ihan se on ajatuksen tasolla ja semmoinen leikkisä juttu vaan. Mutta. Mä heitän jatkokysymyksen, onko sulla enemmänkin se, että sä haluaisit olla kaupungissa vai sitten jossain maalla? Niin kun... Ehkä niin kuin siis... Ehkä niin kuin isompaan kaupunkiin, mutta en minnekään ytimeen, vaan niin kuin laitakaupungille kuitenkin, että on omat pihat. Mutta antaa ajan näyttää. Mutta ei siis Porvoon, niin mä en näe itseäni täällä nämä 5 vuoden päästä. Joo. Entäs, tässä on kysymys Vataselle. Onko Vatasella ollut vaikea olla asiallinen julkisuuden myötä? Mä nyt en ole asiallinen, siksi mua ei liitetty tähän, mutta niin kuin, että... Onko sulla ollut vaikeuksia? Koska joskus mä tiedän Joeli kuitenkin, niin kuin, että se, sä joudut välillä niin kuin, olla puhumatta joistain asioista ja näin, ja vähän niin kuin sua seuraa niin iso laaja kunta, ja jos sä sanot jotain tyhmää, niin se ei pelkästään sun palkan tulo, vaan monien muiden PTV-kymyrittäjien ja kaikki, sehän niin kuin, sä saisit paskamyrskyn aikaiseksi, jos sä haluaisit muutamalla sanalla. Niin onko sulla ei oikeastaan. Kai siinä on ollut semmoista myös ihmisenä kasvamista, että ei ole enää halu tai tarvekaan sanoa mitään ekstriimin tyhmää, mitä on joskus ehkä vaikka olisi halunnutkin sanoa ääneen, mutta ei oikeastaan. Mutta kyllä niinku huomannut sitten se, että vaikka niinku täysin tahattomasti voi sanoa jotain, niin on huomannut, että siitäkin voi ihmiset suuttua. Ja siinä on tullut ehkä semmoista omanlaista niinku varovaisuutta, että ei halua ainakaan tahallisesti ketään loukata tai sanoa mitään semmoista tyhmää, ellei siinä ole oikeasti sitten niinku aihetta. Mutta ei oikeastaan. Aika semmoinen, puhun niitä asioita just mistä haluankin ja... Harvoin on semmoinen juttu, että vittu tekisi mieli sanoa, mutta en kehtaa, koska se voi olla semmoinen, että ei tätä asiaa kuulu sanoa edes niin kuin julkisessa. Ehkä se, onko mitään sellaista, että joutuu vähän niin kuin, kuitenkin jonkinnäköistä suodatinta vähän niin kuin pitämään, että mitä normaalisti ehkä juttelisit jonkun kaverin kanssa tai jotakin, että ei ehkä pysty ehkä muotoilemaan asioita samoin sanoin. Sen mä voin sanoa Joelin puolesta, että ihmiset, jotka seuraa Joelia ja katsoo Joelin videoita ja kaikki näin, niin ei kukaan niistä henkilökohtaisesti tunne Joelia yhtään. Niin kuin, et ei se, me laitetaan sinne someen se, mitä me halutaan, ja näytetään vain se, mitä me halutaan. Tavallaan. Niin, mutta siis jos sä tutustut uuteen ihmiseen, niin ethän sä sille ekana sanoa niin kaikkia hirveämpiä asioita, mitä sä oot tehnyt. Sanot 5 vuoden päästä, ja someen ainoa, kun sä puhut, niin sä puhut uudelle ihmiselle. Et sä tunne sitä, niin en mä koe, että mun tarvitsisi mun... Niin kuin, kipeimpiä tai tommosia juttuja avata täysin tuntemattomille ihmisille. Mä voin avata sitten, jos me tutustutaan ja ollaan oltu kavereita vuosia, niin sit mä voin kertoa. Mun mielestä on ihan normaalia, että ei somessa puhuta samaa kuin salin aulassa, kun ollaan kahdestaan siinä. Koska meillä kaikilla on se sama, ihan sama asia, että kyllä on vaikka minkälaisia juttuja, mitä hyvien kavereiden kanssa jutellaan. Ja tosi törkeitäkin juttuja, että jos ne joutuisi online, niin sit oltaisiin pulassa joka ikinä. Mutta ne on semmosia... Se on vaan niin kuin someen esitetään ne asiat niin kuin puhuis ihmiselle, keneen sä tutustut vaikka ensimmäisen kerran sitten. Että annetaan pintaraapaisu kukaan ja
Ja sitten ihmiset saa tehdä loput päätelmät sitten itse. Hmm. Onko ollut mitään outoja tapahtumia nyt silleen, että sä, niin kun, sulla on loputtomasti seuraaja, niin joku tulee sun salille tai treffaa sut kaupassa ja sit, niin kun, ne ei ehkä ymmärrä tavallaan somekonseptia, miten se me näytetään silleen. Me just puhuttiin Tonin kanssa tässä viime podcastissa, niin kun outoja tapahtumia seuraajien kanssa. Tuleeko mieleen mitään? Hmm. Siis paljonhan tulee, mutta se on normaalia, että tullaan moikkaamaan tai kyselemään kuulumisia. Aika monestihan se sillä seuraajalla semmoinen aika niin kuin kaverillinen semmoinen lähestyminen. Ja sitten, mutta sitten kun on tottunut siihen, mutta ihan sama, että mä aina peilaan sitä, että miten mä itse käyttäytyisin, jos mä näen vaikka, en mä tiedä, vaikka Antoin Vailanti. Mitä seurannut pitkään, mä pidän sitä tosi hyvänä tyyppiä. Jos mä näkisin... Mulla kävi toi. Sitten mä tajusin itse, että voi vittu, että se ei tiedä edes mun olemassaoloa. Joo, niin. Mulla kävi toi tyyppi, kun mä tapasin sen siellä. Mä nolasin, mä en vittu saanut, mä menin sille vaan puhumaan. Sitten mä tajusin, että mulla ei mitään asiaa. Että se oli tuossa, mä vaan nappasin, että tuli kädestä kiinni. Dude, what the fuck, I've been following you since 2003. Sitten mä olin ihan niin kuin... Sitten vaan, do you have a minute? Sitten se oli vaan, yeah, sure. Se on vaan, sit se on niinku ootteet, mitä mä sanon. Mä sanon niinku, että mä näen sen, mitä mä niin monesti on nähnyt, joku mun seuraaja tulee tekemään mulle saman. Sitten mä kysyn, no, mitä kuuluu? Se on ihan niinku tärinöissä vaan. Niin niinku. Mä olin just se. Sitten mä tajusin, kuinka nolo se on. Ja sit mä otin mun kameran esiin. Hey, can you give me a shout out on my YouTube channel? Tai jotain tätä tyylistä, tiedätkö? Ja kyllä me sit juteltiin näin, mutta se oli semmoinen, että mä ajattelin, vittu mä nolaan siitä, mä ikinä kehtaan. Niin siis tuosta tuli just mieleen tuosta sun käytöksestä, mitä sä esitit tuossa, niin tuli mieleen niin kuin oma koira silloin, kun me tullaan kotiin. Ja niin mä sanoin, joo, tommonen, just se. Tuommoinen, että mi on sun fani, vittu siis se. Sitten käy jonkun leluun ja näyttää sitä samaa lelua joka kerta, että nähnyt näin. Mutta aina kun vaan muistaa peilata silleen, että miten itse niinku käyttäytyy, niin sitten se huomaa, että se on ihan normaalia. Niinku... Mutta semmoisia mitään super outoja on siis muutamia ollut semmoisia, mutta ne on voinut olla, että ne ihmiset ei ole ollut henkisesti niinku tasapainossa vaan. Ja sitten siinä salilla nyt seisoskellaan ja tuijotetaan toisiaan silmiin sitten toista minuuttia sitten ei sano mitään. Ja... semmoisia niinku vähän, mutta siis, heistä on huomannut, että he ei ole välttämättä niinku henkisesti ihan balanssissa, ja se on taas ihan ymmärrettävää, sitten pyrkii vaan omalta osalta hoitamaan se tilanne mahdollisimman smoothisti, että siinä ei tule niinku semmoisen super awkward tai törkeitä kuvaa sitten itsestä. Mutta no sitten on ollut jonkin verran näitä, ketä on tullut meidän kotiovelle, eli soittaa ovikelloa, ja sitten tulee, mutta niihin mä oon sitten parhaalla mahdollisella tavalla pyrkinyt sitten ilmoittamaan, että tämä ei ole niin kuin fresh, että tämä on mun koti ja se, että jos sä tiedät mut somesta, niin se ei ole kuitenkaan oikeuta, että sä tuut tänne. Ja se on sitten monesti mennyt sitten ihan kerralla jakelu, eikä sitä sen jälkeen nähnytkään, mutta ei sekään niin kuin... Sori, mulla on pakko kysyä, mulla ei ikinä käynyt tätä. Mitä vittu, kun sä avaat, pim-pom, sä avaat. Mitä siinä on? Me katsottiin, missä sä asut ja sitten mä sanoin, että okei, se on kiva juttu, mutta sitten ovikin. Ja sitten ja joskus tullut niin kuin jotain autoja katsomaan tai prätkiä siihen pihalle. Sitten mä oon saattanut tulla salilta ja sitten siinä seisoo jotkut meidän pihalle. Sitten mä ajattelin, että voinko mä jotenkin auttaa. Ei, tultiin katselemaan näitä sun vehkeitä. Mä ajattelin, mun kotipihalle. Mutta niihinkin silleen pyrkinyt. Että ne on voinut olla vaan oikeasti hyvällä asialla, mutta ne on vaan niin kuin älyämättä mennyt vaan liian pitkälle. Yksityisyyden rajan yli tavallaan, että siinä on ylitetty, ja se on niin kuin tunnettujen henkilöiden kohdalla varmasti niin kuin sitä ei ajatella samalla tavalla, että kun vaikka sitten semmoisen kukaan ei ole esillä missään. Niin. Mutta ei noikaan siis, ne on semmoisia pieniä haittapuolia, mutta ne on taas niin silleen tahattomia ja juttuja, niin ei se ole mua koskaan edes niin kuin miettinyt, että se mua niin kuin silleen sen enempää nyt mun päivää pilaisi. Niin, mä haluan ja katon, kerrankin tuli, niin siinä oli ryhmä semmoisia poikia, sitten pyytä, voitko laulaa niin kuin mun kaverille, että se oli synttäri. Siinä on nyt ei pysty ja ovikin. Sitten mä tuun jatkamaan töitä ja sitten me lähtee omia. Ei kukaan koskaan mitään ilkivaltaa tehnyt tai sellaista. Ja vaikka tekisikin, niin sitä varten on vakuutukset, mistä saa sitten rahat. Ei se niin justis. Joo. Ja toi aika outo. Mulla tuli itse asiassa vähän yksi juttu mieleen. Kaitankin voisi sanoa tähän, toivottavasti sitä henkilöä, ei varmaan tätä katoa, mutta... mitä mä sanoisin, että mä jotenkin halus paljastaa, no eikä tää, ei tietenkin.
No jos Timo miettii, että ei kai tämä ole paha, niin kyllä. No ei silleen, kun mä en halua loukkaa. Tämä on semmoinen, että mulla on yksi seuraaja mun Twitchissä, mun liveissä. Ja se on siellä välillä aktiivisesti mukana. Ja sitten on laitettanut vähän outoja viestejä. En silleen reagoinut. Mä menin, joskus mä näin, ihan mä en tiedä miten mä löysin sen, mutta sattumalta, kun mulla oli Twitch auki, mä katsoin jotain mun omien kanavien asetuksia, mä näin, että tämä henkilö oli livessä pitämässä lähetystä. Ja sitten mä havaitsin, että tämä henkilö oli vammainen tai niin kuin jotain tietysti. Se niin kuin huomasi niin kuin, että saman tien. Niin kuin, että... Ja siellä oli... Tämä oli niin surullista, koska se oli siinä yksin, niin silloin ehkä kaksi seuraajaa tai kolme ihmistä livessä, joista mä olen yksi. Ja sitten semmoinen kromosomi vajaa, tiedätkö, ja se on, tulkaa vaan juttelee, ihan vapaasti, ihan vapaata puhetta vaan, tervetuloa kanavalle. Ja tiedätkö, se teki sitä ihan samaa juttua kuin minä ja me, ja se oli innoissaan siitä, mutta siellä ei ollut ketään. Mm. Ja mä olin paskalla, ja mä katoin sitä, ja mä toivoin, että voiko joku vittu kirjoittaa sinne jotain. Että come on, siellä oli minä ja kaksi muuta, tiedättekö te. Ja mä en ymmärrä, mutta mä en pystynyt laittaa sinne, koska jos mä olisin kirjoittanut testotiimon nimellä sen, se reaktihan olisi ollut ihan, niin kuin ymmärrätte varmaan, tiedätkö, ihan kuin saisi mennyt sen ovelle, tiedättekö, mitä helvettiä. Se olisi ollut niin innoissaan siitä koko jutusta. Mä olisin voinut laittaa sille vaikka donate, vaikka 5 euroa, ja se olisi niin kuin innostunut. Ja mä en tiedä, minkä takia mä en pystynyt tästä. Mulla oli jotenkin Se tilanne oli vaan sellainen, että mä mietin, että eikö joku, mä ajattelin, että eikö joku vittu voisi, mutta mä en pystynyt jotenkin, mä en tiedä mikä vittu mulla tuli ihan lukko, mä en pystynyt kirjoittamaan se mitään, mä vaan katoin sitä, se oli vähän niin kuin sellaista surullista, tietysti. Ensi kerralla kirjoittaa. Niin, pitäisi, mä en tiedä mikä vittu siinä tuli. Pelastaa kaverin vaikka tulevan vuoden sitten. Niin, yksinäisyys on semmoinen iso juttu, mitä me ei ymmärretä, kellä on kavereita ja tehdään, puuhastellaan paljon, mutta siis se on vaan tosi surullista, että jos on ihminen, kellä ei ole ketään, olipa se sitten internetissä tai sitten ihan oikeassa elämässä, niin jos itse pystyy jollain tavalla piristämään semmoisen henkilön elämän, niin siihen kannattaa tarttua. Mutta voisi olla semmoinen tilanne, että sitä miettii, että millä tavalla hän reagoi sitten, mutta ensi kerralla kannattaa laittaa vaikka peukku. Niin siinä oli ehkä sellainen, mä ajattelin, että jos mä laitan, niin sitten se innostuu siitä ja sitten mä joudun jäädä sen kohteliaisuutta, niin juttelee, mikä ei niin kuin välttämättä mun oikeasti kiinnosta. Mä ajattelin, että vittu, eikö tätä voisi jotenkin piristää, mutta jotenkin se, en mä tiedä. Ensi kerralla mä laitan sille jotain. Ensi kerralla laitan, se on ihan jalo ja hyvä. Niin, ja siis hyvähän tuo kerran, sä oot jäänyt sitä miettimään, että olisiko pitänyt, ja se on selvästi jäänyt vähän vaivaamaan. Niin kyllä se vähän jäi itse asiassa. Mahdollista on vielä jatkossakin. Niinpä, kyllä. Täytyy ensi kerralla. Ja että onhan se tavallaan niin kuin onnistunut siinä striimauksessaan tämä henkilö, kun se on pystynyt herättämään sinussa tunteita. Niin. Joo, ja saihan se, mutta tässä se on itse asiassa mennyt aika niin kuin syvällekin, koska sinä muistat kuitenkin tuon jutun vielä. Kyllä. Niin onhan sillä ollut merkitystä sinun ajatteluun. Joo. Että sillä, mitä sinä olet sitten siinä nähnyt, että minkälainen se striimi on vaikka ollut. Joo, voihan mä tehdä joskus sillä, että jos sattuisi olla livessä sama, että mä voin lähettää mun katsojamäärän sen luokkeet, että se raidaamaan se kanava. Niin se tai sitten, jos se tulee kommentoimaan ensi kerralla, niin sanoo, että kattelinpas muuten kerran sun striimi, että hyvä meininki. Ja. Ja sitten sanoo, mä katsoin sun podcasti, missä olit Vatasen ja Tonin kanssa. Sitten Esto Pärmö. No ei. Mutta ajattelen hyvää. Ehkä mä tässä sanon vaan sitä, yritän vittu itsekkäästi puhista omaa sydäntäni ja pestä käsiäni siitä, että yritin tehdä jalon teoa, mutta mä olin sitten niin nössä, että mä en niin pystynyt piristä se ihmisen. Ensi kerralla sä teet sen, kato, se on tottunut sen puheeksi. No. Onko teillä käynyt mitään tällaista, niin kuin te mietitte jotain? Niin kuin... Te näette niin tilanteen, sitten olette vaan silleen, mä katson muualle. On. Niin kuin, siis useinkin, ja siis se on sääli silleen, että jos vaikka, niin kuin, no vaikka jos salimaailmaan mennään, sä vaikka katot, että joku on tosi hyvässä kunnossa tai jotenkin, niin sitten niin kuin, miksi et sano sitä? Kuinka hieno kohteliaisuus se on, ihan kuka vaan tulee salilla sanomaan, että vitsi, että jatkan kunnossa ja fist bump ja sitten matka jatkuu, niin minkälaisen niin kuin hyvän fiiliksen sä jätät toiselle. Niin kyllä tommosia niin kuin joskus tulee, että mietit jostain ihmistä tosi hyvää, sit sä pidät suun kiinni ja sit jälkeenpäin mietit, että miksi et sanonut? Onko sinne joskus joku oma ylpeys tiellä vai onko sitten, että ei nähdä sitä tilannetta sopivana, mutta milloin on tilanne, mikä ei ole sopiva, että sä käy toiselle sanomassa, että hei, toi mitä sä teet, on tosi cool juttu. Niin
sillähän aina sopiva paikka, ellei nyt ole joku romanttisen. Se on suomalaisuutta. Koska jos tuota on Brasiliassa siis, se on niin kuin, jos mä menen vaikka sinne overall-salille, niin sieltä tulee 10 ihmistä, vittu sä oot kasvanut, vaikka mä olisin pienentynyt. Sen ne vaan tulee, tiedätkö, ja se kuuluu sen kulttuuriin. Joo. Kyllä. Mut toi on meille on opetettu se naapurikateus on meille opetettu kaikille jollakin tavalla suvussa. Jos ei omassa kotona, niin jossakin sitten uki ja mummin luona tai jossakin aina sitä naapurista puhutaan, että se sitä ja se tätä, ja sitten sille ollaan selvästi kuitenkin jostakin pikkasen kateellisia, mutta ei voi olla se iloisia sen puolesta, niin se jokaiselle meille jossakin määrin varmasti tarttuu jostakin lapsuudesta, ja sanotaan sitä, että se on varmaan suomalaisuutta. Mulla on ehkä, jos mä palaan vielä tuohon mun aiheeseen, niin mä siis kehun tosi paljon, jos on niinku syytä kehu tälleen. Että mulla ei ongelma mennä kehumaan tälleen. Mutta mulla on joku heikko kohta ehkä noissa vammaisissa ihmisissä. Ja kun mä näen sen sitten sillä, että niille ei annettu hyvät kortit. Tai niinku, mä aina ajattelin, että mä en ole fiksu ihminen, ollaan rehellisiä. Mä en ole mitenkään viisas, mä en ole lahjakas. Mä oon vaan omalla työlläni vähän niin kuin self-made grindannut ja tehnyt vaan töitä. Ja päässyt omasta mielestä aika hyvin pitkälle mun elämässä. Että mulla on niin kuin asiat aika hyvin. Mutta se on siinä suhteen, että mä vaan tein töitä. Ei mulla ole lahjoja annettu, ei mulla ole mitään. Niin kuin, että mä oon vaan tehnyt. Mutta kun tällaiset ihmiset, niin vaikka mä olisin heidän asemassaan, niin mä en olisi voinut. Tai en usko, että mä olisin voinut päättää. Niin mä ehkä näen sen epäreiluna. Ja sitten mun tulee sanoa paska fiilis itselle, että vittu mä oon tällainen tyyppi. Ja sit, you know. Tässä tullaan siihen sitten niin kuin minun mielestä taas, että me tässä voidaan niin kuin silleen tietää, että mitä vaikka tämmöisen henkilön niin kuin omassa päässä pyörii, se voi oikeasti olla monta kertaa onnellisempi kuin yksikään meistä. Kyllä. Että niin, että se ei aina ole silleen, että ne meidän omat motiivit ja meidän oma ajattelu, että se henkilö ajattelisi sitten samalla tavalla, sillä voi olla oikeasti aika helvetin paljon niin kuin oman pään sisällä. Niin. Ja niin kuin muutenkin toimiessa, niin oikeasti jopa parempi elämä kuin, mistä sitä tietää, vaikka meillä. Se ei välttämättä ole meille kellekään yhtään mistään kateellinen tai haluaisi samoja asioita tai mitä tämmöistä, mutta niin, siis mie pyrin aina ajattelemaan näin, että se tavallaan se niin kuin sääli ei ole ehkä se oikea homma, mitä siinä, vaan se ihminen on erilainen, sen ajatukset ja kaikki on erilaista, niin mien niin kuin tavallaan, vaikka no joskus käy sääli mielessä, mutta onko se kannattavaa siinä vaiheessa, koska sille asialle ei voi tehdä mitään, ja sillä voi oikeasti olla asiat ihan hyvin. Niin. Ja yleensä ihmiset, jotka on jossain, vaikka nyt puhutaan universaalisesti, vaikka vähän heikommassa tilanteessa, niin en mä usko, että kovinkaan moni niistä haluaa sääliä, vaan me ollaan kaikki ihmisiä siinä, missä muutkin, ja kaikki samaa arvoisia, ja sitten käytännössä omalla tavalla sääliminen, niin sä asetat sen toisen jotenkin vähän niin kuin automaattisesti alemmalle tasolle. Mut kun mulla tulee se automaattisesti, jos mä näen. Se on ihan ymmärrettävää kyllä. Mutta mä monesti just miettinyt, niin kuin Tonikin sanoi, niin että niillähän voi, siis riippuu tietysti millä tavalla on vammautunut, mutta mä oon just niin kuin toivonut, että toivottavasti sen oman pään sisällä, niin sillä on kaikki superhyvin. Siis mulla tuli tästä mieleen, kun mä oon kaksi kertaa nähnyt tässä meidän asunnon lähellä, kun tässä on joku hoivakoti, pappila tai joku tämmöinen tässä lähellä, ja tuossa on kävellyt semmoinen mies niin kuin maastopuku päällä, ja sitten se on välillä niin kuin sen eleistä ottaa huomaa, että se ihan kun se heittelisi jotakin, jotakin pommeja niin kuin jonnekin niin kuin tälleen, ja sitten se saattaa yhtäkkiä katsoa, niin siis sitten me mietin, että sillähän voi oikeasti olla vaikka miten mielenkiintoinen, että se saattaa elää jossakin pelimaailmassa tai jossakin, että se lähtee kävelemään tuonne ulos ja näkee kaikkia siistejä juttuja ja räjäyttelee paikkoja, ja sitten sillä on semmoinen kaikkivaltias, voipa... Sitten naureskelee meille vaan. Ei vittu, noin me olisimme varmaan töihin. Niitä tuo mitätön maanmatoinen tuokin, jos tuosta voisin räjäyttää sen vaan. Kuhan sitten ei tuo oikeata granaatteja sitten. Niin, no se on tietysti, että jos sitten pitäisi taas yhtäkkiä heittäisi, niin se olisi sitten se hyvä mau ylitys, mutta silleen, että ei mulla niinku herännyt semmoista säälitunnetta siinä sen henkilön kohdalla, vaan enemmänkin mä mietin se, että niinku, minkälainen se sen maailma on. Tässä mulla on se yksi elokuva, mä en tiedä,
sanoinko mä ennen kuin me aloitettiin nauhoittaa, niin tuo yksi elokuvaehdotus, niin siinä on just nimenomaan kyseessä yksi vammainen henkilö. Että se vammainen henkilö joutui vankilaan ja kuolemantuomio. Ja se oli niin rikas tai värikäs hahmo, ne muut vangit järjesti sen pakoon sieltä sitten sen. Kuulin koko ajan, kävin vessassa, oli ihan hirveä ku sieltä. Meillä on aika pitkä lähetys tässä, jo lopetellaan kohta. Meillä on jostain syystä joku halusi nimenomaan Vataselle, tai kun Vatana on mukana, niin esittää muutamia kevyitä härskejä kysymyksiä. Tuota kolme nopeita härskejä kysymystä. Tissit vai perse? Perse, koska se pitää rakentaa itse tissit puolesta. Mm-hmm. Toni. Totta. 55 senttiset kädet vai 30 senttinen kulli? 55 senttiset kädet. No mulla on taas se, että mulla puuttuu enää 3 senttiä, mutta sitten tässä kullista puuttuu 25. Käsistä. Mutta ei 30 senttinen, niin mä luulen, että seksi menisi huomattavasti huonompaa suuntaan semmoisen kanssa. No tällä hetkellä se on hirveän hyvä, mun ei lähtenyt. mä ottaisin sen 30 senttisen kulli kyllä ihan vaan, ja mä keksisin sit jonkun. Panisin muija vaikka sitten jollain dildolla, joka on vähän pienempi tai jotain, mutta esittelisin sitä siinä. Sitten jos on semmoinen, niin sitten pitäisi semmoinen 10 sentin patja, missä on reikä, niin hankkii väliin siihen, että pystyy, juu. Koska muutenhan... Juu. Sitä, kyllä sen keinot keksii. Niin, joo. Aina semmoinen patja väli, penää toi väliin ja sitten mennään. Niin kysy vaan muijalta, kuinka syvälle sä haluut sitä alkaa katsella. Niin sitten pystyy monta eri mittaista patjaa, mikä voi laittaa siihen väliin. Mutta niin sanotaan noin, että en ehkä tällä iällä oppisi enää käsittelemään ja ajamaan niin isoa vehjettä, niin ne vois ne kädet olla niinku se. Niin Toni, sillä no, kerta kun tuo toinen löytyy, niin ne 55 senttiä voi olla ihan ei, olen ihan sinut itseni kanssa kyllä, että niin En tiedä, tähän on voisi tietysti kysy mielipidettä, että riittääkö. Niin. Ellu tuli juuri tauolle tuossa. Muija tulee. Tauolle tuossa, että niin, tulepa kännemään nyt sieltä, niin kerro, että kummat me tarvii. Eikö mä kysyä tosissaan? Avoin neuvottelu sitten sille. Mä haluan kuulla. Se on se 30 senttinen. Mistä saa hakea? Kysypä Ellulta, suostuisiko se vielä ole sun kanssa, jos sulla olisi 30 senttinen kulli? Olisiko se innossa siitä? No Ellu varmaan kuuli tuon kysymyksen, niin voit vastata, että... En mä usko, että se mikään niin kuin este olisi. Ei se kuulemma ehkä este olisi. Saatana! Haluatko sinä semmoisen munapain? Niin varmaan kyllä mustana. Kelatka, jos Ellu olisi vastannut, 30 menee vielä, mutta 35 on liikaa. Sitten Toni, mitä helvettiä? Mistä sä tän tiedät? Okei, tämä on nyt paha, kun Toni muijaan siinä, että joutuu olla vähän sellainen varulla näiden kysymysten kanssa. Ei, niin minun tarvitse olla. Siihen ne kysymykset esität. Ilman analiseksiä vai ilman oraalista seksiä? Eli sä menetät toisen. Mä sanot ilman... Anaali pois. Anaali pois. Aika paha. Mielestäni se on yliarvostettu analiseksi. No se vähän riippuu, jos se muijaa ihan vitun kiimainen siitä ja se niinku... Niin se on sitten taas tarina toisekseen. Mm. Ja sitten jos se muija ei osaa ottaa poskeen, niin no, se on semmoista, että se vittu raastaa porkkana. Tarvitsisi kyllä pidemmän ajan analysointia, että voisi tuohon niinku vastata. Kauhean Excel-taulukko sille. No kyllä tämä tarvii se semmoisen. Tämä pari viikkoa mietisi, kyllä perkele, kun tuota Timo on kysynyt. Sanotaanpa seuraavassa podcastissa, niin mietin siihen mennessä vastauksen. En oikeasti osaa vastata tuo. Mä katson itse niillä vitun laiska, että se on vaan kiva olla selällään siinä, kun toinen tekee kaiken. Alrighty, hei. Meillä tuli hyvin, että tunti 40 minuuttia täyteen. Kiitokset Joelille, kun hyppäsi messiin. Joelille. Mulla on noin pottuvaros. Mulla on järkyttävän pitkä. Mulla on neljä pottuvarvasta. 2 tuli käsiin. Mutta... Ei, ihan hyvä se on. Näytäpä kissaa vielä nopeasti. Onko se kumpi se on? Mahdollista. Kalevi tuli just tänne. Se on ollut koko ajan poissa, mutta nyt Sehän alkaa olla aika vanha. Tai meillä kun nostaisi nippun yhtä aikaa tähän katsomaan tuota ruutua, kun se näkyisi Kalevi, niin se menisi varmaan sekaisin. Se mikä helvetti tuo on. Joo, meilläkin meni linnut itse asiassa ihan sekaisin, kun mä näytin puhelimesta lintuvideoita, ja se katsoo sitä puhelinta. Se yritti nokkia sitä lintua ja jutella sillä, ja se oikein hiffannut. Se katseli puhelimen taakkeen koko ajan. Mitä helvetti, missä oikein on? Se on hauska. Mutta eipä siinä. Kiitokset äijät, kun tulit linjoille.
pidetään hauskaa. Älkää lähtekö vielä, tämä pitää antaa latautua hetken aikaa. Joo. Niin ollaan tässä vielä muutama minuutti. Kiitos kaikille ensi kertaa. Morjes. Tervetuloa Testotimo-striimeihin. Täällä meillä on hauskaa meininkiä, sekoilua, pelejä, Brasilian lomamatka-arvontoja sekä ilmaisia giveawayta ja paljon paljon muuta. Pelkästään osallistumalla striimeihin voit voittaa itsellesi jopa pleikka vitosen tai käteistä rahaa. Kiitos kaikille striimin osallistujille. Meillä on täällä Twitchissä aivan huikea yhteisö, jonka te seuraajat olette luoneet. Osallistu lähetyksiin, liity meidän yhteisöön seuraamalla kanavaa ja nähdään striimeissä. Sun pitää pomppaa, testotin ylhää, ei oo kun rukkaa.